Ei mutta tervetuloa Missä Vika podcastin parihin. Kaupalliset yhteistyöt tähän väliin heti näin alkuhun pois tiehensä. Tosiaan Ideapark Seinäjoella ollaan taas päkkärillä. Pääyhteistyökumppanuus on podcastin kanssa yhteistyö Ideaparkin kanssa. Kyllä. Ja Varjaosa Linna on yksi meidän yhteistyökumppaneista. Varjaosa Linna Kauhajoelta myy kaikkia fiksus liike, myy kaikkia eri autotarvikkeita ja systeemiä. YouTubesta nyt löydät videon, mihin oltiin tutustumassa. Kyllä, huoltaa myös autoja, raskas kalusto, jarrukäyrän haku onnistuu myös sieltä. Kyllä, juuri näin. Mitä sitten on lähtenyt meitä tukemahan Kurikasta? Jussi Hanka, maanrakennus, tekee jo talvikunnossapitohommia ja tekee jo kaapelointia ja kaikkia. Kurikas. Ja totesi, että pääsit ehkä koittamaan sen kaivinkonnot. No niin tuli, joo. Niin, täällä on vehkeä, että ei muuta kuin kaivinkonnolla. Kyllä. Kaivumaan. Sellaista. Ja Korsu Oy, jauhekuljetuksia ja kaikkia eri kuljetusjuttuja. Ja nykyään myös podcastin tekemään. Ja podcastia, joo. Joo. Ja Keski-Korsun sun Pekkahan kuule tuurirallis justihin voitti. Se on jo voitto. Joo, voitti. Joo, mä kattoonkin sitä niin. Että kyllä. Muuta kuin Pekalle ja tiimille vaan paljon onnea. Joo, onnittelut sinne. Oli veto päällä. Oli, joo. Ja ei kai siinä muuta kuin mennään jakson parihin ja meillä on aika mielenkiintoinen vieras tänään. Voidaanko sanoa, että ollaan niin sanotusti isolla tiellä? Erittäin isolla. Kyllä, yes. Pariin. Ei muuta kuin tervetuloa Missä Vika podcastin parihin. Meillä on tänään vieraana Martti Lähdesmäki. Ei muuta kuin tervetuloa. Kiitos, kun sai tulla. Joo. Mitä kuuluu? Ei mitään, nyt on vähän taas aloitettu rallia uudestansa ja enemmänkin nyt sitten on istunut kyytis. Ja, joo. Ja jonkun verran on nyt sitten laittanut omiakin romuja kuntoon ja päässyt vähän harrastamaan. Oliko tuurirallis eilen? En ollut, täytyy kyllä tunnustaa. Miksei? Ei vain ollut aikaa siihen, että kyllä niin kuin itsellä oli kalenterissa merkittynä, että pitää sinne lähteä ja joo. Mutta tuli semmoinen viimeinen piste siihen, kun kotona autotallin katolla lunta paljon. Ja, joo. Ja aukasin jo autotallin ovet valmiiksi tuon eskortin sieltä pihalle niin kuin viikko sitten, kun oli oikein komiat aurinkoiset kelit. Ja kattoon säätiedotuksesta, että tuurillis on hienot kelit. Ja lupasinkin porukolle, että menin sinne. En kerinyt vielä siirtää omaa autoa siitä poies siitä ovien vierestä, aukasin ne ovet ja menen sinne sitä eskorttia pois, niin lävähtää kaikki lumet siihen katolta. Auton konepellille siitä ja konepelli paskaksi. Jaa. Ei. Joo, mun TikTokissa sitä video siitä on. Mä oon kerin kattoo. Pitää kattoo. 50 000 kertaa kattoo. Joku muu on nähnyt, kun kaikki me ei olla. Mutta ei sitä lunta tuli sitten niin paljon siihen, että se viimeinenkin viittiin tippasti siihen. Joo. Auto on tallis, komi eskortti ja hyväkin auto. Se oranssi. Joo, niin. Joo, kyllä. Joo. Onko käynyt sillä tänä talvena mihin? En ole käynyt tänä talvena. Testiäkään yhtään? Ei mun tarvitse testata. Mä menin saamaan, just mä ajattelin sanoa, että ei, se on niin kuin, se on mun mielestä lahjattoma treeni. Ihan oikein. Eikä, kun sä oot laittanut sen auton kerran ja siinä on oikeat setupit ja systeemit, niin kato, ei se kyllä se rokkaa. Joo, kyllä. Se on suurin se, mitä tulee täältä käsiä ja jalkojen väliin, se tekeminen. Joo. Se on tärkeä. Ja se on kumminkin sitä monta vuotta tehnyt jo, niin. No joo, ja se auto on ollut mulla 2004 vuonna, kun mä nykäisin edellisen puskahan ja niin mä haistin sen ja se on niin kuin ollut mulla. Sitten se oli tuossa välillä, se oli vierais ja 9 vuotta pois ja sitten se oli netissä kauan aikaa myynnissä ja se ei oikein kellekään kelevannut, niin mä haisin sieltä pois. Joo, kyllä. Justi. Ja laitoin sen niin kuin siihen samallaan sen entiseen juoksuun, että joo. Toimii hienosti. Joo. Miten tuohon eskortilla vielä pärjää nykyaikana? Onko siinä niin kuin? No eskorttihan nosti kilpailuarvoansa 2014 vuoden jälkeen, kun sääntöuudistukset salli sen lehtijousen poistamisen sieltä. Joo. Että sehän oli niin kuin silloin, mäkin olen aktiivisesti ajanut sieltä 2004 vuodesta sinne 2013 vuoteen, 14 vuoteen, niin se oli justiin se eskortti takajousta, vaikka sait voimaa sinne ja sait nelilinkin pitämään ja sait jarrut ja pyörän kulma kaikki niin kuin kohdallensa ja
sehän on niinku tehopainosuhteelta se on hyvä auto. Joo. Ota vähän tuota mikkiä lähemmäksi, niin varmaan kuuluu ihmiset. Niin tuota, tai miestä likemmäksi. Mm. Niin tuota, niin se lehtijous oli suuri miinus siellä takapäässä. Ja sehän on niinku, tiiäksä, niinku kipiän koiran takakoipi, se jää sinne ylhäälle, kun se ulosjoustoa ei oo. Niin joo, lehtijous, että kyllähän se lehtijous toimii sisälle päin. Ja niiden kanssa jouduttiin vaikka mitä kikkailemaan, en tiiäksä, jonkun vanhan hyvä taksieskortin lehtijousia katteltiin sinne, tai niinku varmarieskortin lehtijouset ja vielä joku 1,1 ja sieltä vain yksi lehti. Joo. Joo. Ja se piti toimia se alusta niin, että se oli kartturi ja kuski ja bensaa nyt sitten se noin paljon kun tullaan maaliin, että joo. Niin kuin se 15 kiloa on ainakin, niin mäkin muistan, kun mä sen oman auton tein, niin oltiin kartturin kassiin sisällä, niin hyvä, ettei lykätty päätä vähän pidemmälle, tiedätkö se eteenpäin, että ja sitten katsottiin, että se ei saa ottaa panio, ei saa ottaa runkoon. Joo. Siinä meni sormikato väliin. Just niin. Niin, että se oli niin kuin oikeasti tosi kova kikkailu niiden kanssa. Joo, joo. Mutta se, että se lisäsi eskortin niin kuin kilpailuarvoa, kun se saatiin sieltä poistaa se lehtijousi. Joo. Että siellähän oli lehtijousi silti meilläkin ja sitten oli kynäjousi niin kuin erikseensä, mutta se lehtijousi ei niin kuin hoitanut muuta kuin sen sääntöarvon, että sen pitää sen auton kantaa se korisilla omalla jousilla. Ai vaan, niin kyllä. Niin sen takia se piti olla, että se riitti, kun se meni sormin väliin. Niin. Silloin se kanto, voi. Niin. Mutta nyt saa laittaa koiloveriä systeemiä taas. Joo. Saa heittää pois. Paskajouset. Niin, ja saa panna turatekkiä ja kaikkia. Että vähän niin kuin tuli sääntö, että ei aina vaikka nuo säännöt muuttuu, niin ei aina mennä niin kuin mettähän niiden kanssa. Niin, ja sanotaan näin, että sehän oli niin kuin tuota... Silloin kun se lähdettiin kehittämään niitä sääntöjä, silloin kun F-kuppihan niin kuin oikeasti sukelti, ei ollut harrastajia sinne, että nyt täytyy jotakin tehdä, niin mä olin siellä vähän niin kuin äänettömänä niin kuin osakkaana siellä niin kuin niissä säännöissä ja sillä tavalla mietittiin, että mitä täytyy tehdä. Joo, aivan, kyllä. Joo. Kyllä. Ja just niin kuin puhutaan esimerkiksi GT-Corollasta tai pyörijalampuisesta Starletista, niin lokasu ei saa mistään. Joo. Niin silloin laitettiin tuota, niin nämä uudistukset tuli myös, että saa panna kuituista. Kuituista, niin. Joo. Se on kyllä hyvä homma. Se on ollut varmaan hyvä uudistus. Se on oikeasti niin kuin lokasuet, GT-kodon lokasuet, kun rupesi maksaa 500 euroa. Oh. Ei mitään järkeä. Ei ole. Eikä vaikuta niin kuin mihinkään. Ulkonäön saa kuitenkin saman. Niin. Onko se painosuhde hyötykää sinne nyt oikeasti lopuksi sinne kuituisessa? Mutta kun se hinta vain tekee sen? Onko se hinta ja saatavuus. Niin, että se on oikein muuta osa. Ja sitten, jos sä vähän luohaat sillä, että sä meet vähän penkkaa näin, niin se vaan paljon blop. Joo, tulee takaisin. Vähän riftingin auto, sanotaan vähän veriksi. Niin on. Mites tuo riftingin homma? Mitä saatte driftingistä? Driftingistä? No tuota, mä oon aivan rehti, niin mä en oo pitänyt sitä lajia niin kuin minä. Joo, no se on sama homma kuin mulla vähän niin kuin aikaisemmin. Tuota, mutta kunnioitan, arvostan kaikkia, vaikka olisi autosuunnistaja, niin kaikkia arvostan niin kuin lajina ja sillä tavalla ja harrastajina. Mutta kun oon seurannut sitä jonkun verran, mutta en oo saanut siihen semmoista kipinää. Mutta nyt sitten Juhan kautta on niin kuin päässyt siihen vähän sisälle siihen, ja kun Juha on seurannut, että se on oikeasti niin kuin kova laji. Joo. Ja kyllähän se niin kuin nykypäivänä on mennyt paljon, jos ajatellaan riftingiä 5 vuotta sitten, niin laitteet on kehittynyt ja muutenkin se on mennyt niin paljon kilpailuisempaan suuntaan, että se on mua ruvennut viehättämään siinä. Että... Joo, ja sitten sitä, että niin kuin se mikä siinä niin kuin mua viehättää, se että se pariajo. Että sä et tee sitä yksin. Se on vähän niin kuin ralliakin ajetaan, niin sulla pitää olla se toimiva paketti, sulla on se kuljettaja, sä oot itse kuljettaja tai sä oot itse kartturi ja sulla on se pari siinä. Niin se ralli on sitä pariajoa. Joo. Ja kun se homma toimii yhteen, niin silloin se pelaa hienosti. Hyvä näkökulma kyllä tuohon. Mä en ole päätä tuohon ajatellut nuon. Tuo oli tosi hyvä näkökulma tuohon. Joo. Sä ajattelet sen pariajon tuolla lailla, joka onkin kyllä hyvin. Se pitääkin, totta, siellä toimii se pariajokin on oikein... Tosi mukavaa kummallekin kuljettajalle, kun sä saat siihen oikean kaverin. Joo, kyllä. Ihan sama niin kuin sitä, että jos siinä on niin kuin huippukuljettaja toinen ja toinen on vähän semmoinen, mikä ei ole niin toimi äkkiä kädet tai reaktiot, niin yhtä lailla niin kuin vertaan se siihen, että kun mä itse olen istunut paljon kartturina, niin mä oon kehittynyt siinä myös kuljettajaksi, paremmaksi kuljettajaksi. Koska niin kuin se yhteistyö on se, mikä tulee paremminkin sieltä kartturipuolelta. Joo.
Eli tarkoitan lähinnä sitä, että nyt kun ajetaan sitä pariajoa, kun sä olet siinä välillä edessä, niin sä olet välillä takana, ja niin se vaihtuu niin kuin se sun paikkas. Ja sun pitää kummassakin pystyä tekemään se yhtä hyvä työ. Kyllä. Kyllä. Hyvin sanottu. Hyvin. No toikolla kyllä tosta asiasta, joo. Mutta se, niin kuin mikä siitä driftingistä niin kuin mua ittiä, niin kuin, että kun sanotaan niistä pisteistä. Joo. Että kun mä menen ralliin tai mä menen jokkikseen tai mitä tahansa muita, niin aina kysytään, kuka oli nopein. Niin se drifting on vähän niin kuin eri näkökulmat. Siinä ajetaan niistä pisteistä. Joo. Kyllä. Mutta driftingkehän on hieno laji ja se oli niin kuin tervetullut nyt niin kuin tähän niin kuin katsojapuolelle, että siitä saadaan niin kuin todella paljon enemmän ja saadaan tiiviksi paketiksi ja näyttävyyttä siinä on. No on. Ja sellaista show-hommaa. Niin, ja no show. Saadaan ne autot ja moottoriohjelu niin kuin lähelle ihmisiä, niin kyllä. Se on niin kuin siisti juttu siinä kyllä kanssa. Niin kuin pikaluistelua. Ja sitä kun luistellaan pikana, niin siinä ratkaisu on aika, ja niin tämä on autourheilun taitoluistelua. No joo, mä vertaan sitä kanssa siihen pikaluisteluun, sitä niin se on niin kuin... Mä oon joskus sanonutkin, että vähän niin kuin aikuiset miehet paljon balleriinapuvu päälle ja lähti luistamaan. Mieti, niin mieti miten hullua se on, että ajattelee on hinnat alakaan mallit, niin joku D-Mekki-autot 100-200 000 euroa. Joo. Sä lyöt ne ja sä lähdet niillä tekemään sitä miesten taitoluistelua sinne radalle ja ajat kolmelle tuomarille pisteistä. Joo. Niin se hakkaat ne vehkeet seinään päin sillä, että saat niinku sen parahimman suorituksen, niin voi sanoa, että joku voi sanoa tota, että kyllä se hulluakin hommaa on toisaalta, joo. Kun ajattelee sen näin, että mitä siinä niinku. Ne on todella kilpailukykyisiä autoja, jos pienellä muokkauksella ihan mihin vaan, että tota, muuhunkin kuin taitoluista. Meillekin on tullut liveri justiin tuosta driftingiautosta, niin tuossa tuumattiin, että niinku rallycrossiautona aivan... Mahdottoman siisti näköinen. Se olisi, toimii rallycross-autonakin siististi, kyllä. Se on hienon näköinen, joo. Ja nehän on niin kuin hienoja, todella hienoja kalustoa niillä. Ja aivan sama, vaikka veisi American Car Show'hun ja voittaisi kaikki siellä. Kyllä. Tunikin autonäyttely siellä. Että kyllä, niin on. Niin, että kaikkihan aina esti alkaa sieltä jostakin. Ja kaikki harrastus alkaa sieltä jostakin. Ja niin kuin itse olen aloittanut autoharrastusta tuosta kestävyysajopuolelta, niin sillä haettiin kaiken maailman romuulla ja leluulla ja vaihdeltiin periä ja moottoria ja silti voitiin olla vaikka voittaa se koko touhu. Joo. Ja niin kun sekin, sitten se oli muutaman vuoden, niin sitten sitä hävisi, että se ei ollut enää edullinen se muoto. Että yhtä lailla tämä driftingkin on lähtenyt sieltä, että sillä 10-15 lelulla on voinut voittaa. Kyllä, kyllä juuri näin. Mutta nyt niin kun se on karannut, että nyt se on jo vähintään se 50 lelu. se on hauskaa, kun... Se voi olla vaikka 40 vehjen, niin sillä ei välttämättä silti ajeta tuota, niin SM Pro ykköseksi, että joo, se sä voit panna, niin se on niin, se on niin raaka. Sä vähän niin kuin Perälä-Juhalta mehän kysyttiin siinä Perälä-Juha-jaksossa, että pystyykö niin kuin 15 koon autolla niin kuin voittaa rossis, niin sä että joo, että, mutta pitää olla niin kuin vetomies. Joo. Että se niin kuin vaan, että ei säännä, että minkä arvoin se auto on. Ei, kyllä tuos on niin kuin, driftingis määrää kuitenkin silti, vaikka ne olisi minkämoisia ne vehkeet, niin se on siinä ratin ja penkin välissä. Joo. Silti on, sä pystyt vaikuttamaan niihin. Joo. On tietysti helpottavia asioita, kun pannahan kaikkia vintersiä ja sekulaskia ja kaikkia tällaisia. On fressairit ja systeemit, autot herää ja kääntyy ja hienot alustat, mutta edelleen se vetomies, kun se vaatii sen vetomiehen sinne ratiapenkin. Joo, ittiä kyllä tekisi mieli joskus kokeilla semmoisella niin kuin vetää, että mikä siinä on. Eihän se näyttää niin kuin helpolta ja helposti kaikki miestä, että mikä tuossa, että vedetään käsijarrusta ja vedetään vehkeä kulmaa ja antaa soittaa, että mikä siinä on, mutta ei se varmasti ole, että kyllä sinne vähän pitää miettiä sitä auton pitoa ja se renkaan pyörimisnopeuttakin, että ei siinä vain panna niin kuin kaasua ja varmaan sidotaan vähän vasurilla. Kyllä. Kaikki tällaista asiaa vaikuttaa. Kyllä, kyllä, se on sitä justi. Ehkä enemmän siinä on, se jos ajaisi, niin kuin kävisi vain ajaisi radalla, niin suori... Tämä kuuluu muuten, jos sä koputat tuohon, niin kuuluu mahdottoman lujaa tuohon. Mekin koputathan koko ajan, mutta me yritetään päästä sinne ilmi, niin näin vinkkinä, että... niin, mutta jos ajatellaan niin, kuin niin että mennään ajahan joku kurvi tai tähän luisuus, se on varmaan just se, millä Pauli aloittaa, että se ei hae mitään linjaa. Kun sinähän pitää ajaa tiettyä linjaa, sinunhan pitää olla siellä
niinku puolen metrin päässä siinä oikeassa kohtaa siinä. Niistä kaitehesta. Niin, tai radallakin. Joo. Radallakin on linja. Ei sitä roiskita niinku pitkin mutkia vain. Se ei mene niin, vaan sulla on mennyt siellä ajolinja siellä radalla, joka kurvista toiseen kurviin, niin sun pitää olla siinä, ja parhaan ajolinjan saa, kun sä oot siinä 10 sentin päässä joka kerta, jos sä flikkaat sinne 150 vauhtia, niin sun pitää osua se kurvi ajaa yhtä ajolinjaa pitkin sinne seuraavaan. Joo. Että siinä on niinku se siitä tekee sen. Sä voit roiskaa, sinne voi kuka vaivoi ajaa sen kurvin luisus, mutta se pitää mennä sitä penkan reunaa. Ja tässä tulee justiin sen auton käsittely, käsittely ja samaten sanotaan näin, että mitenkä mä itse olen seurannut sitä lajia ja nähnyt se, että yhtä lailla mun kavereita ja tuttuja, mitä mä seuraan ja olen harrastanut, ja, niin tuota, mitä kauemmin ne ajaa sillä samalla autolla, sillä samalla ralliautolla ja niin sitä enemmän se auto tulee sinuksi. Kyllä. Niin yhtä lailla tuo driftingissä, ne ajaa ne samat heepot, ajaa sillä samalla autolla, ne tulee sen auton kanssa enemmän sinuiksi. Ja ne päät tietää se, että kun ne painaa kaasusta, kyllä, ja justiin sitäkin katsoo sitä jostakin teidän jaksosta, kun sanotaan, kun tähän ratti ja päästään ratissa irti. Kyllä. Niin mulla on ralliauto, vanha eskortti, niin mä oon tehnyt sen niin, että mä oon siirtänyt pyöriä eteenpäin, se on kankiimpi se ohjaus, kyllä, mutta kun on vasenta, nopea ja oikea, niin mä jo pystyn jopa päästämään ratista. Noin, joo, sä oot tehnyt, laittanut kasteria niin sinne. Mutta se, että se tulee ainoastaan sieltä, että kun sä luotat siihen autoon, kyllä, satasella. Ja nyt justiin siinä driftingissäkin, kun katsoo sitä, että sinne heitetään, ja niin kuin säkin sanot, joskus sä annat jopa sillä vauhtia, että kerkiää. Silti ne pyöräthän vetää ihan laidasta laitaan, ja se nopeus on jotakin 1,5, niin sehän on oikeasti tosi nopea se ohjaus. Niin saada ne vehkeet niin oikeasti siihen oikeaan kulmahan, niin kyllä siinä tulee myös sitä pelkästään sen ratin käsittelystä, tulee se käsijarru, ja sitten myös se kaasun teho, paino, paljon se painaa kaasua, että se pyörä pyörii, minkä verran se vetää, ja sitten jopa sitä, että hypätään varmaan sillä vasurilla. Kyllä. En ole nähnyt kenenkään jalkatyöskentelyä, mutta se ajetaan vasurilla, kyllä. Joo. Sä voit työntää sen auton sinne, jos et sä oo sillä, niin sä vähän niin kuin seivaat sitä ja pelastaa, sä voit sillä ajaa sen jonkun paikan. Sä voit, se niin kuin muuttuu, ei se nyt ei voi sanoa näin, joku tarttuu varmaan tähänkin, niin ei se, en tarkoita, että rapukävellähän se paikka. Niin, tiedätkö, mitä mä tarkoitan? Niin, että sä pystyt aivan ajamaan sen niin kuin uuden kulman, mutta kyllä sä pystyt sillä niin kuin situa vauhtia pois, se nostaa kulmaa, sä pystyt venyttämään sen jonkun paikan ja tulla siistimmin. Joskus on pakko painaa siinäkin jarrua, niin se on hyvä situa se jarrulla se. Ja sama kuin pari ajoa ajaa, niin sä voit ajaa, kun se toinen menee edellä, niin sä voit niin kuin situa sen sun vauhdin samahan kuin sen ja matkia sitä kulmaa. Mä tämän perustelin tämän asian sillä, että Kalle Rovanperähän tuli sinne lajiin ja se oli satasella heti ylällä. Mutta se ralli sieltä, niin sillä mä sen niin kuin mietin sitä asiaa, että mitä Kalle tekee sinne eri lailla. Se osaa käyttää sitä vasuria, vasemman jalan jarrutusta. Siellä on oikea paine siihen ja oikea tieto siitä, kuinka painaa suhteessa kaasua. Että ei tule sitä, että pumpataan sitä vasuria. Sitä ei saa pumpata, vaan se oikea paine siihen. Totta kai auton jarrupalanssit, kaikki kertoo sitä. Mä itse sitä on opetellut rallis takavetoisella autolla, niin mulla meni oikeasti siihen noin vuosi, ennen kuin mä sain pääsin sinuksi siinä. Se on kova. Arvaa, miten mä treenasin vasurijarrua. Mä oon automaatti autolla, niin mä käytin kytkin jalkaa, kun se on vasurijarru, niin oppii sillä käyttämään. Mä oon ajanut aina siitä asti, niin mä oon saanut sen arvaa monta kertaa se menee niin ennen kuin sä aloitat sen. Mutta mä oon siitä asti ajanut. Mä ajan edelleen. Niin mun on sama herkkyys pysyy, kun sä ajat näin niin vasurijarrulla. Koska se on yhtä tarkka ajaa se asia. Koska muuten, jos sä tuut luisus, sulla on ilmas pyörä, niin ne lukittautuu aivan älyttömän herkkyys. Se on tosi vähän, mitä pitää painaa siinä. Se on tosi tarkkaa niin kuin painamista. Ja samaa sitten simulaattorilla ja näillä niin kuin on pystynyt sitä harjoittamaan sitä vasuria. Miten jos mainittu tuota sun hommaa kuuntelua, niin pystyy ehkä rivien välistä kans lukia sitä, että kun sä aluksi puhut siitä, että sä et käy niinku reenaamassa ja testaamassa, niin samalla kun testathan ja säädethän autoa, niin onko se säätäminen välttämättä niin isossa roolissa vai onko se, että sä saat siihen sen vehkeen sellaiseen tikkihin, että nyt se on kilpailukykyinen ja tuntuu ihan ok, jätetään se ylimääräinen säätäminen pois ja keskitytään siihen, että saat oikean perstuntuman siihen autoon? Mä voin kertoa tuo vähän vielä pitemmälle taustalla sen, että moni ostaa jonkun vetomiehen auton. Ne ostaa, että sen täytyy olla hyvä. Ne ostaa, tiedätkö sen nyt,
vaikka kenenkään auto, että silloin on voitettu SM tai silloin voitettu kilpailuja, yksittäisiä kilpailuja tai silloin pärjätty hyvin. Jolla. Ei välttämättä voitettu. Mm. Sen täytyy olla hyvä. Mm. Ne ostaa sellaisen romun ja tuo sen kotiin ja eikä tee mitään ja lähtee ajamaan sillä ja sitten ihmettelee, kun ei sillä kello tykkääkään eikä päästä sillä mihinkään. Niin aina on tärkein se, että se auto toimii sulle hyvin. Ja että sä luotat siihen, mihinkä se menee. Niin sen takia aina pitää hakia niitä säätöjä. Mm, niin kyllä. Yhtä lailla on tämä, nyt tämä kenen kyytis, mistä tämän J.P. Pesosen kanssa. Ja sen kanssa on vähän haettu niitä rajoja siinä harrastamisessa. Miten? Miten te haitte? Niin tuota. No mä lähdin sille ensimmäiseen ralliin tuonne viime syksynä Sastamalaan. Ja, joo. Ja no kyllä se ihan niin kuin hyvin oli pärjännyt ja sillä tavalla toiminut se auto. Ja, ja tuota niin, mutta se, että ajettiin se ralli ja vedettiin kolmelle ensimmäiselle pätkälle pohjat. Mm. Oho, joo. Ja kumminkin nyt vähän semmoinen, että onhan se nyt ajanut tota niin, Jokkista ja rallirossia. Niin, Jokkista ja rallirossia ja on oikeasti mitalliakin. Joo, ja sprintti on ajanut ja ihan SM-tasolla, että oikeasti niin kuin kova luu vetämään. Niin tuota, mä sanon sille heti, kun lähdettiin siihen ralliin, että älä odota mitään nyt siltä, että mä istun tässä vieressä. Että ajat vain itse. Ja mä niin kuin luen sulle vain sitä tietä. Ja kyllä mä sitten pyydän, että jos pitää antaa se vitonen kaapis, niin antaa se vitonen kaapis. Mutta teet sen vain sen niin kuin, että nyt mä en olisi tässä ollenkaan. Että et ajattele mua mitenkään ihmisenä, kun tulee mitään paineita nyt ihmisenä, että ylisäkeä tulee kyytiin ja näin. Niin se oli hyvä neuvo sille. Niin vertiin ykköselle, kakkoselle, kolmoselle vertiin pohjat, oli tauko. Ja tuota, mutta mies oli 39 asteen kuumeessa. Oho, oho. Ja tuota, kaksi viimeistä pätkää, sitten oli vähän pitkät, niin siellä jäätiin. Mutta ei jääty huonolle. Jari-Matti Tiilikka, sen kanssa niin kun vertiin hyvin samaa tahtia, niin, joo, niin kaksi viimeistä pätkää jäätiin 7-8 sekuntia kokonaistuloksessa. Joo. Joo, just. Mutta se, että niin kun se luotti siihen autoonsa ja se kertoi siitä, että se on hyvä ja näin, ja se täytyy olla hyvä sen auto, että kun se on Kuhasen Toni vanha ja Ollikkalla Jaakolla on ollut, tiedätte varmasti hyvin, ja Kuhasen Toni on voittanut sillä F-Cupin monta kertaa ja ollut varmaan Hopiallakin. Ja, mutta tuota, niin sitten se ei mitään muuta ajettu sen jälkeen, tulee talavi. Ja sitten tuota, niin se kysyy mua kartturiksi ja mä en sille vielä pystynyt vastaamaan, että mä lähden sille, niin, että katson mitä muita vaihtoehtoja on. Että, niin se otti sitten toisen kartturin kyyttihin ja enkä nyt sano, että kartturissa oli se vika. Joo. Mutta lähti kumminkin sillä autolla sitten ajamaan jäämisen F-kuppihin, lähti ensimmäiseen kisaan ja sitä ajamista ei tullut yhtään mitään. Ei yhtään mitään. Niin sitten tuota, niin mä soitin sen kanssa pitkään puhelun, mä ajattelin siinä autossa, nyt sitten on niin kuin joku semmoinen, että sanoo, hän ei luota, se ei käänny, se ei pelaa, ei mitään. Jaha. Niin sitten tuota, se sanoi, että on se kumminkin Ollikkalalla pelannut, että se syytti niin kuin ittiänsä. Mä ajattelin, että tuota, niin nyt mennään testaamaan sitä autoa ja mentiin testaamaan sitä ja tuota, sanoin, että mistä näistä nyt tietää näistä napsusta, mitä tapahtuu mistäkin. Mä vääntään esti kaikki vaikka löysälle, katsotaan mitä tapahtuu. Sitten vääntään kaikki kirjalle, mitä tapahtuu. Ollaanko nyt, kun se on löysällä ja se on kirjällä, että ollaanko nyt likempänä parempaa siinä löysässä vai siellä kireessä. Joo. Ja sitten vääntiin siihen keskelle se ja sitten sitä keskeltä lähdettiin hakemaan sitä vähän vielä kireemmälle. Joo. Niin mä ajattelin, se on, niin kuin, se on hyvin helppo. Niin kyllä. Niin. Niin mä sanon, että tärkein on se, että vaikka se auto olisi Amerikan presidentin vanha ja sillä olisi voitettu mitä tahansa, niin se ei merkkaa sitä, vaan se, että se pitää olla sulle hyvä ja tuntua sun käteen oikeanmoiselta. Kyllä. Niin tuota, sitten säädettiin ja koko ajan katsottiin kelloa ja tuntui hyvältä ja rupesi niin kuin oliko se 3.9 vai mitä se on se siikassa se ajoharjoitusrata. Niin. Niin tuota, rupesi tulemaan niin 3 sekuntia kerralla pois siitä aijasta. Oho. Niin mä ajattelin, nyt rupeaa olemaan niin oikeasti alueella ja sitten mä sanoin sen, että viimeisen kerran vielä, että mä vielä vähän kääntäisin tuosta ja se kuuluu se viimeinen kerta, sitten lähdettiin kokeilemaan. Niin tuntui liian hyvältä. Ja tuntui liian hyvältä, ota isoa.
Mitä se? No, siitä mitä se tarkoittaa? Niin, kerro. Ei mitään, sitten tuota niin vähän semmonen nopea semmonen sanoisinko niin kuin oikea vasen. Mm-hmm. Ja mä luin sen niin kuin suoraksi. Ja totta kai. Niin kuin suoraksi semmoista. Niin se pikkusen hyppäs pois uralta. Oi. Keula. Ja heti imaasi penkkaha ja pyöri siitä. Menikään sen pari kertaa vai mitä se meni siitä? Joo. Niin. Niin ensimmäinen toteamus vain oli tietenkin kysyä, että sattuuko mitä? Mä sanoin, ei, mutta nyt tuntuu hyvältä. Niin se sanoi itsekin, että joo, että nyt niinku rupeaa tulemaan oikeasti hyvältä. Joo. Mutta ei mitään, että nyt vain tota, hypättiin autossa pihalle ja katsottiin niin. Muuta kuin uusi lasi ja vähän potkitaan tuosta osia kiinni. Joo. Ja tuota, niin ei muuta kuin ralliin. Kyllä, joo, kyllä. Niin kyllä. Mutta se, että niin kuin, siinä kesken, kaiken sen tuhon keskellä pystytti toteamaan totta sen. Kai. Ja tuli hyvä mieli. Joo, totta kai. Että tämä on, nyt niin. Tämä on hyvä. Niin, joo, kyllä. Joo. Ja vähän tuli tällainen pieni vastoinkäyminen, mutta sillä ollaan päästy siihen, mihinkä ollaan haluttu. Joo, niin. Joo. Niin. Ja sekin, että niin kuin nyt joku tykkää pehmeämmästä autosta, joku tykkää kovemmasta autosta, mutta se riippuu niin kuin siitä myös siitä, että jos se kaveri on semmoinen slowly motion siellä, tiedätkö siellä ratissa ajelee vaan näin, niin se saa olla vähän pehmoisempi. Mutta jos se kaveri on niin kuin äkkinäisempi, joo, niin sen autoinkin pitää reagoida nopeammin siihen. Joo. Ja tämähän on niin kuin sähkönukke, sen kädet pelaa saman tien ja se on saman tien pökkää pienempi. Mutta se saatiin sillä testaamisella ja sillä alustan hiomisella saatiin se sille luotettavaksi. Joo. Kun noita kuskia on kumminkin erilaisia, mitä justin se, että joku tykkää pehmiemmästä, joku niinku kovemmasta, niin mitenkä silloin, kun sä oot kaartturina, niin mitenkä niinku, miten sä oot sitä niinku huomioon? Pystytkö sä niinku, vähän niinku antamaan säätövinkkiä myös, jos sä näet, se kaveri on vähän niinku hukas siinä sen oman? No sanotaan näin, että mä itse niinku näen itteni sillä tavalla, että mulla on niinku hyvä semmonen niinku ihmistuntemus. Mä oon kaverin kanssa 5 minuuttia, mä näen se, että minkä musta läppää sen kanssa voi heittää, onko tää tosikko tai minkä tää kaveri on. Niin tuota, niin. Nyt kun mä menen sinne ralliauton kyyttiin, niin mä kyllä nyt tietenkin tiedän yleensä ne taustoja, eikä ne ole yleensä semmoiset, että ne olis aloittanut sitä touhua tai mitään. Joo. Mutta nyt tuota niin, hyvä esimerkki voi verrata tähän, niin tuo Kivojan Tuukka Matias. Aloitti harrastuksen nuoris tuossa, mitähän se olisi ajanut tuota, Tuukka on varmaan 20, sitten on varmaan semmoinen 4 vuotta. Joo. Se oli ajanut hyvällä Fiestalla, harrastanut ja tuota niin, mutta ei oikein niin kuin saa aina lukia niin kuin sieltä alhaalta päin niin kuin tulosliuskasta sitä, ja minkä verran se oli, kuinka se oli pärjännyt ja joo. Niin tuota, jossakin rallissa nyt niin kuin oli jopa niin kuin, että se oli noin 2 minuuttia jäänyt voittajalle. Ja tuota niin se tota, sillä oli semmoinen tilanne, sen oma vakikartturi ei päässyt kyytiin, niin se on Jurvasta, niin sitten tota niin se oli kysynyt, että Hiipakajonilta, että tuota, olisiko teidän porukas ketään, kuka pääsi niin kuin Matiakselle kyyttiin, että nyt on niin kuin tuota, tilanne vähän, että ei päässyt. Joo. Että nyt pitäisi olla joku tilalle. Niin, niin tuota, Hiipakko oli sanottu, että hän tietää yhden kartturin. Hän tietää yhden kartturin, että tuota, sitä kannattaisi nyt kokeilla, kun tämmöinen tilaisuus. Joo. Ja jos sitten pojasta tulee joskus jotakin, niin se tulee sen kanssa tai sitten ei tule. Joo. Että nyt kannattaisi se kokeilla. Ja, no sitten se niin. Mulle soittiin tyyliin, oliko keskiviikko, mulle soittiin, että olisi lauantain ralli, mitä teet, olisiko mahdollista lähteä mukaan. Joo. Mä en mitään, että mihin se on. Ja mä kysyin, että mihin se ralli on, että Ikaalisissa. Ja, no sitten mä sanoin, että mikä tämä tilanne on. Ja, no se kertoi vähän sitä pojasta ja hän on panostanut sen harrastukseen ja sillä on hyvät vehkeet. Ja, mutta kuinka se on niin kuin luonnonut se homma? No, ei nyt vähän semmoista niin kuin opetellaan tässä. Ja, joo. Niin. Niin mä sanoin, että no onko mahdollista päästä testaamaan sen pojan kanssa, niin kuin harjoittelee. Joo. Sano joo, että tuota niin, heillä on siellä Jurvassa joku testipätkä, minä Hiipakka enää. Joo, kyllä. Hannulat ynnä muut on reenannut siellä, että sinne. No, mennähän sinne sitten ja ei mitään,
hyvin aina yleensä on viime tingas, menen sinne. Kaikki oli siellä valmiina, mä menen sinne ja vedän jo suurin piirtein kypärän päähän ja ei mitään ja mä menen vöihin sinne ja lähdetään soittamaan. Joo. Ja mä sanon sille pojalle ihan samalla tavalla kuin sanon nyt tälle JP:llekin, että aja kaksi kertaa niin kuin mä en tässä olisikaan. Mm. Että mä en sano sulle sanaakaan. Että teet vain sen oman työn. Ei tuota musta mitään painetta. Ajat ihan laput selimellä, niin kuin mä en olisikaan tässä. Niin tullahan pois sitten, se ajaa se poika ja se yrittää tosissaan se ja se vetää niin kuin sillä justiin niin kuin pitääkin. Mä tultiin pois sieltä, niin mä sanoin sille pojalle, että mä siunasin itteni tuolla välillä, että oikeasti, että, niin kuin, että pysyykö nämä vehet niin kuin tiellä. Joo. Että kun sä tuut kurviin, sä jarrutat kaksi kertaa vähintään, sitten siellä keskellä kurvia jarrutat, ja sitten sulla on väärät vaihteet, sä sekoitat keppiä monta kertaa, että nyt kuuntele tarkasti, mitä mä sulle sanon. Että ajat niin, sä käännät sen rattia sitten vasta, kun mä sulle sanon. Joo. No siinä on heti lähdöstä, kun lähdettiin, niin olisi niin pitkä suora, sitten pääsi kelaamaan vähän nopeutta sinne, oliko se nyt kuusi vaihteena vai mikä se auto oli, mutta se oli nelonen, kato kaapis ensimmäisenä. Niin mä sanoin sille ensimmäisenä, että suoran päästä lähtee tuo oikea, niin höpätin sinne pitkällä, että pidät tämän romun täällä vasemmalla niin kauan, kun mä sulle sanon. Ja sä käännät rattia sitten vastaan, kun mä sulle sanon. Ja sä paat pienempää vaihdetta sitten vastaan, kun mä sulle sanon. Niin mennään sinne pääsuoran päähän ja se vetää, tiedätkö se niin kuin silmätapilla antaa mennä, kato vain sitä kohden ja se olisi vetänyt varmaan vaikka suoraan, jos mä olisin sanonut sinne mitään. Niin mä sanon, että niin, nyt annan olla se nelonen sisällemässä ja nyt käännät sisälle. Joo. Niin se käänti, kato se vähän myöhä sisälle, niin se menee loivemmaksi se kurvi. Eli haetaan ulkoa, haetaan sisälle ja jätetään se kurvi ulos. Eli yritetään ajaa linjakkaasti. Niin tullaan siihen risteykseen. Siihen risteykseen, missä oli hiipaka Joni ja se isä oli kattomassa. Niin tullaan siihen risteykseen ja Joni oli siinä kattomassa, niin Joni sanoi mulle, tai oli sanonut sille isälleensä, että nyt tullaan niin kuin Martti sanoo. Joo. Kun tultiin viimeiseen asti, mä otan, mennään, ja nyt jarrulle, ja nyt kakkosta, ja nyt käännät, ja näin. Niin se ihailtavaa niin kuin se, että kun se poika oli 16, se otti sen kaiken niin kuin magneetin. Joo, se ihmisestä niin, ja sitten katso sitä, että olihan se mua seurannut, ja nähnyt sitä tyyliä, ja kaikkia, tiedätkö? Katsoi inkaadit ja systeemit. Tiesi taustat ja kaikki nämä. Niin se, että nyt jos mä otan nyt tuosta jonkun jääräpää, mikä on harrastanut sillä vanhalla kanttivolvolla, päästänyt menemään, tai tiedätkö, routakiilavolvolla, ajanut 30 vuotta, ja mein sen kyyttihin, niin sehän pudottaa ensimmäisessä risteyksessä mun pihalle. Joo. Ei se niin kuin otaksu sitä, mitä mä yritän sanoa. Niin. Vanha koira jo opi uusia temppuja, voi tässä ajatella. Tai ainakin pitempi matka silloin. Niin. Ja mentiin sinne ensimmäiseen ralliin, ja me voitettiin se 2 minuutilla. Noniin. No niin, kahdella minuutilla. Juoksiko pölökky? Juoksi pölökky, sitten pikkuisen verran. Kyllä mä vähänkin vähän innostuin ja kun loppua kohden mä soin vähän niin kuin himmataan. Ja te rupesi olemaan veton päällä. Mutta niin kuin sitä, että ja poika voitti niin viime vuonna voitti SM. Joo, justiin. Eikä niin kuin, ja kiittivät mua yhtä lailla se Tuukka Matias kuin isäkin, että vuodenvaihteen sitten. Että ilman niin kuin sun ansioita ei niin kuin näitä steppejä olisi tässä otettu, että niin kuin ne alkutaipeleet oli siinä sitten mukana siinä V-autolla. Mutta joo. Nythän sitten se kumminkin voitti jo ajoin Fiestalla. Ja. Joo. Joo. Mutta kova juttu. Hyvin Pitäisikö meidän nyt nämä alkujutun tästä käyty, tällaiset lämmittelyt menty, niin kuka on Martti Lähdesmäki? Esittelenyt itse, niin. Kuka sä oikein oot? No Martti Lähdesmäki tulee tuolta Kauhajoelta pienestä paikkakunnasta ja ihan paljaselakainen Kauhajokinen. Ihan 7 vanhasta lähtien on siellä asunut. Ja joo. Muutettu Ruotsista sinne. Ja aloitin koulun käynnin siellä, kun isä piti niin priimuksena, että kun poika aloittaa koulun. Ja mulla on 3 siskoota. Ja hyvä, että ei ole veljeksiä, niin ei ole mennyt laatupilalle. Joo. Niin määräpilaa ainakaan laadun. Joo, kyllä. Niin ei mitään, koulu käynyt Kauhajoella ja siitä varttunut ja ja lukenut itteni muurariksi ja kirvesmieheksi ja joo. Ja kulkenut vähän töissä Helsingissä ja rakennuksilla ja ja sitten mukulat oli silloin pieniä. Mulla on 3 aikuista
lasta ja nyt on kaksi pienempää, että 5 kakaraa. Ja, niin tuota, sitten aloitin yrittäjänä 2000 vuonna, rupesin myymään renkaan ja vanteita ja se oli oikeasti isoa toimintaa ja sitä kesti tuonne 2017 vuoteen asti. Joo. Joo. Jos mennään tuosta vielä vähän taaksepäin, niin kuinka onko ollut lukumiehiä? No joo, mullahan on... Mä laskettelu. Ei kato, kun tuota, niin ensiksi ikään tuota, niin mulla on lukihäiriö. Joo. Ja se on niin paha, että mun pitää lukia kaikki asiakahteen. Joo. Ja tuota, mutta kaikki käsillä tekeminen on ollut niin pienestä lähtien. Ja tuota, niin aina melkein se koulunkäyntikin oli sellaista, että isä vainaa soitti aina kouluhun, että tuota, siinä aikaan oli vähän eri se auktoriteetti sinne, niin soit, että kun pitäisi olla Marttilan tante ehtoja. Joo. Niin tuota, isä sanoo sitten vain, että joo, mutta tuota, sehän on sitten teillä niinku vuoden kauemman siellä. Joo. Että laittakaa nyt sille sen verran parempia numeroja, että se siirtyy niinku seuraan luokalle, niin päästä ennemmin sitä eroon. Joo, kyllä. Isä soitti. Tuntuu, että se on aika, aika monessa eri kylässä kans sama juttu. Vähän samaa juttua itsellä. Kyllä mä oon ainakin niin kontannut koko koulu. Ollaan menty neliveto päällä konttien kyllä ihan koko peruskoulu. Ja eikä se, niin kuin se koulun käynti ei vain oikeasti kiinnostanut yhtään pätkää. Joo. Ja sitten niin kuin kakarasta lähtien mä olin isä vainaa ollut niin kulkemin ainutta niin rakennuksilla ja kannon tiiliskiviä. Ja mun kärkki on venynyt vaikka kuinka pitkäksi, mun kantanut kato paljon kiviä. Ja, ja tuota, niin, mutta aina niin kuin oli kumikseen tekemisessä niin kuin kiinni. Ja, mutta sitten kun mentiin sinne yläasteelle, niin sittenhän se niin kuin mensi revetä se koko touhu kokonaansa. Ensiksi kato koulun oli 5,5 kilometriä matkaa. Joo. Ja linjatokyydin saivi on 5 kilometriä. No sinne olisi pitänyt kuljettaa, tai sitten mun olisi pitänyt mennä niin kävellä sitten tyyliin joku 500 metriä. Joo. Ajattele, kuinka pitkä matka. No, mä tiedän. Siis oikeasti kylmä ja pieni kakara, niin, niin tuota, niin mä rupesin kulkemaan tietysti se seiskalle sitten jo PV-susukille. Totta kai, joo. Ja ainakaan joka paikassa myöhässä, niin se oli vähän viritettykin, että sillä kerkisi sinne. Joo. Niin tuli ensimmäisenä ongelma siitä yläasteella sitten, että soittiin taas kotio, niin tuota, sanoi, että tuo Martti tuota niin kulkee mopolla koulussa. Joo. Sanoo, joo, niin kulkee. No tuota, se sanoo sitten, että niin, mutta tuota, ei niin saa tehdä. No sanoo, no siirtäkää sitä 500 metriä niin kuin sitä linjatokyyritystä. Joo. Niin, siirtäkää sitä 500 metriä eteenpäin. Joo. Kyllä se tulee sitten silleen. Niin, että se on helpompi se, kun meidän muuttaa tästä 500 metriä niin likömmäksi kylään. Niin se, no joo, ei se ole kyllä millään mahdollista, mutta tuota niin, mitäs tuota niin, mitäs jos poliisi kysyy, että kuinka tuota... Ajokori. Niin, että kun täällä on tuota niin, täällä tulee poliisitarkastuksia, tulee niin kuin tuon, että... Tuloa mun tiedän niin, hyvinkin. Niin, kun oli mopot siellä takana parkissa, niin ne kävi siellä tarkistamassa niitä mopoja. Niin, niin kävi, joo. Niin tuota, niin se sanoi, että mutta eihän Martin tarvitse siinä olla, että ilmoittakaa sille, koska ne on ne poliisit. Kyllä te tiedätte se etukäteen. Joo. Ja no ei mitään, mulle aina ilmoitettiin. Ei joo, no hetka, ei joo, joo. Mä jätin hammaslääkärin pihaan, sä tiedät. Joo, mä tiedän, mä itse asiassa sittenkin jättänyt siihen hammaslääkärin pihaan mopon. Ja. Oi vitsi. Mutta niin oikeasti se koulun käynti ei sillä tavalla kiinnostanut. Se oli niin, niin pakko pulla. Joo. Eikä millään niin kuin, ei saanut, tiedätkö sä, tuota, niin, niitä todistuksia niin, niin paljon parempaa, että olisi niin kuin oikeasti siirtynyt niin kuin seuraavan luokalle. Niin se oli aina, mökki mä löysin 8 luokan tiedätkö, todistuksia, se on mun viimeinen todistus, kun mä oon saanut niin. Talvilukukaudelta. Joo. Niin se oli 5,1. Oh. Ja sitten aina keväällä oli 5,4. Joo. Sen takia, kun ne joutui nostamaan tätä numeroa, kun isä soitti sinne, että olettekaa vähän parempia numeroja, että pääsee seuraavan luokalle. Joo. Niin tuota, no sitten siellä koulussa tuota, niin tulee sitten se hetki, että se oli 8 luokkaa, joo, ja isällä oli silloin rakennusfirma, tai se perusti silloin rakennusfirma. Joo. Ja töitä oli hyvin, ja mä olin aina kaikki vapaa-ajat ja kesälomat ja kaikki kuljin katoin tekemässä. Ja mä ihan kato kakarana 15 vanhana, mä laatootin ja mä tein niin kuin oikeasti kaikki hommat jo kakarasta lähtien tehnyt. Niin, niin, tuota, niin
tulee taas tämä juttu, että niin kun ne otti yhteyttä sille koulusta, että nyt pitäisi niin kun Martille antaa ehdot. Joo. Että nyt sitä niin kun ei voida... Ei millään. Niin, että ei voida niin kun linkata näitä, että tämä on nyt kaikkia heidän vastaan. Niin se sanoi, että tuli sinne kouluun ja sanoi, että nyt tuota niin... Että tuota, nyt pitää niin jotenkin tämän asian suhteen tehdä, niin isä sanoo, että no se on semmoinen juttu, että hän ottaa tämän pojan täällä koulusta pois ja tuota, niin hän opettaa sitten, tuota, hän lupaa, että kun se on 18, niin silloin ammatti. Mm. Että te ette pysty täällä antamaan, te ette saa pidettyä sitä poikaa täällä niin paljon, että se saisi niin hyvän todistuksen, että se pääsisi ammattikouluun. Niin kyllä. Ja metallipuolella oli tyyli joku 6 piste jotakin, mutta kaksapuolella oli kovempi, että sinne piti saada joku 7 pintaa. Niin varmaan on joo. Niin, ei puhettakaan, että olisi päässyt sinne. Niin se sanoi sitten niin se oli kyniäkadot pöydällä siinä näin siinä, niin se oli se nyrkkeilijä kaheliin edes mennyt. Rehtori, niin se sanoi, että heti nyrkin pöytään, ei kuulkaa täällä sitten sellainen peli, ne kynät hyppäs katsoen ja kupis. Joo. Ei täällä sellainen peli vetele, että täällä lähdetään niin kuin mihinkään, niin isä veti nyrkin pöytään. Totta niin huono, että saa pidettyä sitä poikaa täällä koulusta, sitä tulee mitään muuta kuin Markkien hamppi, kylien hamppi. niin kato, kun aina, juu. Niin välitunnille jäätiin kato koulu sinne kylälle ja matkavuolon parkissa ja hengailtiin siellä ja köksän tunnilla rikottiin kananmunia pitkin seinään ja tehtiin vaikka mitkä kaikki pahat siellä, niin kuin, se ei vain kiinnostanut. Joo. Ja oli nämä, mitkä tämä on nämä konekirjoitustuntiin kadon, niin päästettiin rullat irti sieltä topparikadon. Ei ollut kirjoituskonetta, niin oli 2 tuntia kesti ne tunnit, niin päästiin pois. Joo, kyllä. Ja sitten mopo käytiin ja lähdettiin pois sieltä. Joo, kyllä. Mutta kun se koulunkäynti ei vaan kiinnostanut yhtään, mutta aina oli kummin käsityöt, oli aina 9 ja 8 vähintään. Joo. Ja opettajakin sanoi mulle, että sä saisit 10, kun sä osallistuisit enemmän. Mm. Että kun sua ei vain näy näissä tunneissa. Niin. Se oli aina niin kuin, kun sai tehdä itselle jotakin, niin kuin metallitunnillakin, sait sinne, tiedätkö, sait päästää PV Susukin pakuputkia ja kaikkia, tiedätkö, siellä hitsaalit ja touhaset, niin se oli mielekästä. Joo, totta kai, joo. Mutta niin kuin se siitä koulukäynnistä, että ei siellä niin kuin, se ei vain ei se luonnon siellä ja ikänä kun mä sieltä koulusta pääsin pois, niin se oli oikeasti mulle hyvä juttu. Se olisi helposti jäänyt siihen kaljopullon kierteeseen tai siihen muuhun, mihin oli ne muut huonot koulunkäyjät siellä ja kaikkia muita pahuuksia sellaisia, mutta ei niin kuin tehty vielä mitään siellä kylillä mitään sellaisia. Mutta ne samat kaverit, jotka silloin oli siellä niissä samoissa hommissa, niin niistä useampi on jäänyt sinne. Pohoja sinne kulkupuolelle. Ja, kyllä. Ja ikänä kun täytin 18, niin mulla oli kurssikeskukset ja tentit ja systeemit. Ja kyllä mä sain siitä puhtaat hirvesmiehen paperit. Okei, ja se meni niin. Muurinen paperit. Mutta se kesti sen 3 vuotta suurin piirtein. Joo. Mutta päästötodistusta ei ole, mutta 2 ammattia on. Joo, kyllä. Joo. Se on mennyt hyvin. Se on mennyt hyvin. Joo. Joo, kyllä. Minnes kohtaa sitten tuli... Mihin ne rupesi vauhti kiinnostamaan, niin sanotusti? Se on kiinnostanut aina. Niin. Se on kiinnostanut aina ja niin kuin aivan niin kuin pöllöä niin kuin sillä tavalla, niin kuin kaikki, mikä ei niin kuin riittänyt. Ja, joo. Ja tuota niin, sanotaan, että sieltä isä oli kauppamies ja sille tuli tuota sellainen johonkin kaupous mikroauto. Mm. Ja mä nyt, olisikohan mä ollut silloin... 3. tai 4. luokkaa koulus, eli silloin on joku 11 tai 12, eikö 11 suurin piirtein, joo. Niin vai olikohan mä 12 vanha silloin. No aivan sama, mutta kumminkin sille tuli semmoinen mikroautovaihdos ja siihen aikaan tehtiin niitä mevirunkoja. Siellä oli joku englantilainen äijä silloin teki tuolla ammattikoulu tehtiin mevin runkoja. Joo, kato, mä en tiedä mitä varten, mutta mullakin on ollut sellainen runko. Joo. Mulla on ollut sellainen runko kanssa kotona. Joo. Isäntä kaupoissa on tullut meillekin. Joo, joo. Siinä ei moottoria ollut, mutta sitä vedettiin jollakin PV-llä tai jollakin. Joo. Niin se tuli. Sitten mentiin kokeilemaan sotkahan sitä hommaa. Että joo. Ja
ei mitään, sitten mä siellä vähän kokeiltiin sitä juttua ja sitten siellä on muitakin harrastajia ja sanotaan, että heillä on niinku täällä semmosia niinku jäsenten välisiä tai iltakisoja, että tulkaa sinne niinku tyyliin sitten. Joo joo, sotka, joo. Melkein vähän niinku kylmiltään sitten. Mm. Ja ne renkaat ja se, ei nyt mikään ollut, melkein hurstit näkyy niissä renkaista. Mm. Ja no sitten sinne kokeilemaan kaikkien muiden sekahan ja no oli muistaakseni joku ikäluokka oli silloin, että se oli niinku, en muista miten se menisi junnuluokat tai ne, mutta niin kun, mä olin nuorimmasta päässä siellä. Hmm. Mutta mä olin muistaakseni 12 ja menikö se silloin 13 ikäisestä, mutta joo. Kumminkin niin mä voitin ne kaikki siellä, niin kun siellä kisassa. Niin sehän tuli se äijästä siellä heti, että ei tämä on niin kun huippukaveri, että ei mitään muuta, nyt uudet vehkeitä kaikki silleen. Isäkin vähän innostui sitä siitä. Ja, mutta semmoinen peruspohjalainen kasvatus, että että asiat tehdään näin ja jos niissä ei pysytä, niin sitten tulee joku rangaistus. Mm. Sitten se mikroauto kotio ja se sanoo sitten mulle, että sillä ei sitten ajeta tiellä. Joo, ei tietenkään. Sillä ei, ei missään tiellä. Tapauksessa. Niin. Mm-hmm. No sitten niitä kavereita ja koulukavereita ja serkkupoikia ja kaikki asuu siinä likellä ja niin me lykättiin se käyntiin ja lykättiin se käyntiin ja vedän siinä tiellä, sitten siinä tiedätkö, kylätiellä, sitten siinä asfaltilla, sehän kulki jotenkin 80. Mm. Isä tulee sitten jollakin hiasilla vastaan siellä, niin se oli se harrastus siinä. Joo, kyllä. Se pantiin romut myyntiin ja se loppui siihen. Joo, joo. Eikä siitä ole, ei varmaan puheitakaan, että ei, se, ei, siellä on niin kuin mitään, sitä ei enää pyöritty. Joo, mä tiedän, joo, näin se on. Kerran sanonut, että sille jätät tiellä kyllä, ja se ei mennyt jakeluun, niin sitten joo. Joo, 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 kyllä, just näin. Mutta sitten vasta niin kuin ei se, no sitten autoharrastus nyt sillä tavalla, millään tavalla sitten, no totta kai se kiinnosti, mutta ei ollut sitten elämä vei mukanansa ja ollut tosi nuori, kun on ollut ensimmäiset muksut ja kaikki. Ja, joo. Ja sitten 2000 aloitin sen yrittämisen ja niin no sitten siinä oli, no ennen sitä, oliko se 99 vuonna, niin oli se kestävyysajotouhua. Joo, joo. Se oli ihan kiva. Se oli todella hieno laji. Meillä oli joku, onneton joku Re-X-korolla ja 1,3 ja vähän kantta laskettu ja vähän joku pellisatsi. Tyyliin niin kuin varmaan vakiono 70 heppaa, ehkä 110 heppaa siellä. Mm. Niin sillä sitten ajettiin sitä 6 tunnin lemassia, niin saatiin sieltä vähän niin kuin sitä semmoista pientä kipinää siihen touhuun, ja sitten meillä oli jopa Pemarikin johonkin kohtaan. Ja mutta kumminkin sillä pärjäs sieltä, vaihdettiin moottoria, ja, tai ei mennyt vaihdettu, mutta joku tiimikaveri saattoi vaihtaa vaikka auton perään. Joo. Niin sillä pärjäs, se oli semmoista rentoa. Kyllä, ja porukalla tehtiin. Niin, porukalla tehtiin, mutta sitten kun siihen tuli AKK-väliin ja kaikki säännöt ja kaikki muuttui kovemmaksi, niin se harrastus jäi. Vuosi kaksi sitä kokeiltiin. Ja niin sitten aloitin sen yrittämisen ja ei puhettakaan, että olisi nyt mitään aloittaa, niin kuin ruvennut autojen kanssa touhaamaan. Ja sitten varmaan niin kuin siinä, sanoisin, että 2001 tai 2 vuonna, niin kauhean oli hyvin toimiva seura. Mm. Ja siellä oli jäsenten välisiä paljon. Mm. Ja mä ostin sitten jonkun jokkisauton. Ahaa. Jokkisauton, niin kuin se oli vielä markka-aikaa, ne oli 4000 markkaa niiden hinnat, niiden romujen hinnat. Joo, silloin. Joo. Niin ostin sitten sellaisen NS-jokkisauto, jokkisään on tehty, mutta sillä laittoi vain jäsenten välisiä. Joo. Ah, joo, jokin jässäriauto. Niin, joku jässäriauto. Mm. Niin mä ostin semmoisen eskortin, tietenkin se. Ja se oli ihan viimeinen tikki, sitten jos koskaan saanut ostaa sitä autoa. Se on mun elämäni kallein auto. Aha. Niin. Eikö miksi? Mm. Onko siitä se kaikki alkoi? Joo, kyllä. Joo, niin. Kyllä. Ei olisi saanut sitä. Ja se on vieläkin mulla se kori. Ja onko joo? On. Ihan se on. Joo, justi. Ja väri on tietenkin oranssi. Joo. Tietenkin. Sitten nämä kaikki on mulla nämä oranssia. Mm. Joo. No, anyway, niin sitten sitä, että sinne jäsenten välisiin niin kuin mukahan ja sinne ja kaikki niin kuin mua tsemppasi sinne, että ei muuta kuin sinne mukaan. Ja mä ostin sen auton ja eikä mä niinku ollut vielä ollut kertaakaan sillä ajamassa siellä. Mulla oli iso halli, niin siinä pihassa vähän leikin sillä ja harjoittelin sitä touhua. Ja ei mulla ollut mitään laatikkoakaan siellä, kytkylaatikkoa. Joku välitetty arvilainen laatikko. Ja, niin sinne mun kaikki kaverit, sitten ne rallikaverit, tai mä puhun niitä rallikaveriksi, niin ne tuli vaihtelemaan niitä renkaihin sitten, kun oli jäsenten välissä tulos. Joo.
Niin ne kaikki sitten, niin kuin Luhtala Jarkon tiedät, niin mä sille vaihdoin renkaat ja se oli vanhat miselint joku 14 aset. Ja, niin mä sitten kysyin, että mitä sä niin kuin näille teet? Ei mitään, heitä romukoppaa. No minähän, tiedätkö sä, normaalin siviiliauto rengaskauppiaan ja katsoin, että siellä on pintaa vielä vaikka kuinka paljon. Mutta eihän se pinta, niin kuin, eihän se pure enää. Ei. Niin jos on 4 milliä pintaa, niin se on oikeasti ihan romu. Joo. No minä laitan ne siihen omahan romuun, tiedätkö ne pyörät ja on tiedätkö sä miestä, että mulla on hyvät renkaat. Joo. Ja mennään sitten sinne ja se oli tehty siihen sotkararan kupeeseen, siinä minun se kioski, sitten oli lähtö ja sitten mentiin sitä varikkoa, siellä kierrettiin ja tultiin radalle ja tultiin radalle siitä ja sitten se rata kierrettiin ja takaisin taas siihen kioskin eteen. Niin tuota, siellä oli siis oikeasti näitä kovia, niin kuin tämä munkin auto, mikä mulla on, se oli Kivilahden Tomilla silloin, niin se oli siellä ajamassa ja se oli oikeasti toimiva seura. Siellä oli varmaan, niin kuin, mä sanoisin, että varmaan joku 14-15 auto oli silloin. Okei, joo joo. Luhtalamaket ja kaikki. Joo, kyllä. Ja yhtä lailla se Luhtalan Jaska oli siellä ja kaikki nää. Niin, niin ei mitään, ajettiin siellä yksi rinki, niin mä olin johdossa ensimmäisellä ringillä sitä. Joo. Okei. Okay. Niin sitten, että millä niin kuin tuolla romulla oikeasti niin kuin pääsee, tiedätkö, ne ihmetteli sitä. Ja sitten tullaan toisen ringin, vai oliko siinä 3 kellotusta, mutta kumminkin, niin tullaan siihen kioskin eteen kerran uudestaan, niin mä menen sen kepin kautta, se muovin, niin tiedätkö se nööli siellä. Joo, tiedän. Niin kautta se lähti irti se keppi, ja mä pykkäsin vai sitten jää jonkun pykälän päälle, pääsin maaliin, niin mä tuota, jäin voitosta joku 1,2 sekkaan. Joo, niin, mutta sillä romulla, niin se, mutta se niin kuin, millä mä sen tein, niin muilla oli kaikilla hyvät autot. Joo. Niin ne tuli katsotaan sieltä varikolta, tuli radalle. Mm. Niin ennen sotkas oli katsotaan se, kun tuli radalle, se oli sellainen hyppy näin. Ja se oli vielä vähän niin kuin kurvin pohjassa, oli niin sivus näin. Mm. Mä verin sen katsotaan kaasupohjasta, eikö se yhtään välttänyt, kuinka se tulee sieltä alhaalle. Joo, näin, ja sieltä katsotaan suoraan nurkka alhaalle. Ja, että en mä niin kuin näe mitään muuta syytä, mihin mä sen eron tein. Niin joo. Joo. Sä et antanut... Sä et niin antanut sääliä. Niin, ja tuli. Enkä nyt todellakaan lähtenyt sinne voittamaan. Mm. Se on niin oikeasti niin kuin voittamaan itteensä, että pääsin vaan harrastamaan. Joo, kyllä. Tähän, mutta niin kuin, sitten, siitähän se revähti ja sitten piti lähteä hommaan jo. Hommattiin joku ralliauto. Mikä ikäinen olit tuolla about-tiedolla? 7.3. niin 29. Joo. Niin, joo. Niin, joo. Niin tuota, ei niinku, no sitten tietenkään aina niinku kauppamies ei niihin romuihin panna liikaa rahaa kato kiinni. Ja, niin tuota, oli sitten tuota niin tuttu semmoinen vanha ralliauto, eskortti kuinka sullakkaan ykköskoppaanen ja tuota, niin niin. Se oli sitten tutulla miehellä, vähän niin kuin sammaloitunut, vähän niin kuin puskan takana, puskan alla ja tuota niin, niin. Mä sitten jollakin Sierra Raarolla, sen kävin sieltä vaihtamassa sen auton ja sellainen joku, mitähän sanoisin, niin kuin 5000 arvoinen auto. Joo. Tai mitä se jäi mulle maksamahan, ja, mutta oli sen varmaan siihen aikaan jo varmaan joku 7-8000 auto. Mutta sitä niin kuin, että kun ajattelee sitä aikaa, että kuinka lähellä silti se aika on, niin kuinka... Pienellä sä oot päässyt siihen harrastukseen mukaan. Joo. Mm. Ja tuota, silloin, sillä autolla sitten niin vähän Holman Pertin kanssa, monen tunteen sen kaverin, niin sen kanssa vähän lähti harrastamaan aika touhua. Ja, niin tuota, johonkin Kiuruvesi-ralliin mentiin ensimmäiseen ralliin ja tuota, no sehän oli 700 metriä lähdöstä ja tuota, niin kuin Pertti aina sanoikin, että minkämoinen kuljettaja se Martti on, niin sanotaan, no 700 metriä lähdöstä niin heti kun roikkuu, niin siinä saa hereille. Joo. On heti semmoinen tiiäksä paikka, että mennään vähän niin kuin pelit finoon. Ja... Kyllä. No ei se ollut oikeasti kuin joku 700 metriä lähdöstä, eikä mitään kypäräpuhelimia tiiäksä niin kuin kypärien välissä. Mm. Joo. Niin se huutaa vain raivoa sieltä, että nyppy keventää. Niin, mä, niin kuin nyppy keventää vasemmalla, mä kuulin vaan, että nyppy keventää. Joo, kyllä. Mitään iso kaappihin ja sinne sukeltiin ja oltiin hangessa ja... Mutta niin lopulle pätkille tuli sitten ihan hyviä pätkäaikoja, että joo. Sai niin kuin vähän sitä hommaa siihen. Että pääsi jatkamaan niin, sitä vielä. Niin, että, ja niin kuin pääsi jatkamaan niin kuin oman mielen kanssa. Niin kuin, että oltiin nyt ekaa kertaa kumminkin vasta rauhassa. Kyllä, kyllä. Ja heti niin kuin kumminkin F-kuppi, että se oli 2003 vuonna Kiuruveden F-kuppi, niin siellä oli niin kuin, meidän numero oli 228. Niin, kyllä. Lähtien rämpimähän sieltä, mutta se, että niin kuin, kumminkin aina luokittaansa siihen kilpailtaan, niin
ihan hyviä pätkäaikoja tuli sinne lopulle pätkille, niin joo. Sillä sai sen, että tästä voi tullakin jo. Niin, kyllä. Joo. Ja ei mitään, sitten tuota niin, siltä tuli kesä ja sitten käytiin vähän jonnekin Isokyröbonus-rallis ja näissä pikkurallis, mutta jokaisessa rallis tuli sitten jotakin tekniikkamurheita ja tekniikkakeskeytyksiä. Oli päävirratrikki tai kaasupohoja ja jotakin semmoisia niin lapsellisia markan vikoja. Ja tuota niin, mä muistan kun mä vein sen tuota niin, mun parhaimmalle ystävälle Lindholmin Pekalle vein sen auton sitten niin kuin laitettavaksi vähän, että kattonut vähän tuota niistä takapäätä, että kun se vähän niin kuin pompottaa jotakin ja se tarkisti sitä välityksen ja kaikki ja sitten tuota niin nelilinkkiä vähän, kun se oli sieltä väljet ne ja teki sen niin kuin sen takaakselle siellä kaikki kuntoon. Joo. Ja ei mitään, sitten se kävi ajamassa sillä autolla. Niin se soitti mulle ja sanoi mulle, ja muistan aina sen puhelun, kun sanoi mulle, että tuota niin, ei täällä ole, että tää on ihan hyvä tää auto, mutta täällä ei ole jarruja. Joo. Niin mä sanon miessä sitten vaan, että en mä kuule jarrutilta, en mä jarruja tarvitse. niin, että mä painan vaan kaasua. Niin, sitten tuota, ikänä kun se Pekka teki siihen ne jarrut, joo. Kun lähdettiin sitten sillä autolla, niin sehän oli ihan niin kuin eri se auto. Joo. Joo. Ja tuota, no sitten siinä oli jarrut ja lähdettiin sillä sitten vielä 2003 vuoden syksyllä, oli Lammiralli. Mm-hmm. Ja numero taas se 228. Joo. Siihen aikaan otettiin 220 kilpailijaa mukahan. Joo. Ja niin me oltiin ihan siellä, kato Ö-junnuja, P-junnuja. Mm. Niin kun sä ilmoittaudut, niin sinne pääsi ne, jolloin oli jotakin meriittiä, jotakin kilpailutaustaa, niin pääsi sinne estin mukaan. Joo. Joo. Mutta kun ei mulla mitään, ei tullut kilpailumaali eikä tämmöisiä, niin me oltiin aina siellä varasijalla. Joo. Niin meidän numero oli 228, eli ilmoitautumisjärjestys 228. Ja sieltä kahdeksalla varasijalla me oltiin tasan viimeinen auto, mikä lähti niin kuin sille pätkälle. Niin, ykkös EK ja sitä vettä tuloa niin kuin sinne erikoismiesjaksoksi. Kerron sen, kun sitä tuli sitä vettä, tiedätkö, niin kuin oikeasti. Sitä tuli niin kuin enemmän kuin lakisalle. Mm. Ja lähdetään rämpimään sitä pätkää, niin noin neljä kilometriä. Ja se tuntui hyvältä se auto. Siis oli niin kuin voimaa, oli 108 heppaa, mitä oli kaikki, mitä oli muillakin siihen aikaan. Joo, joo, kyllä. Ja tuota niin. Ja sitten tietysti se voiton tahto ja kaikki oli reenattu vähän, että nyt se niin kuin tulee helposti tämä homma. Ja lähdettiin niin kuin oikeasti voittamaan. Joo, joo, joo. Se niin kuin, että ei niin kuin mistään kakkosesta lähdetty ajamaan. Mm-hmm. Niin tuota, 4 kilometriä sitä ykköspätkää, niin oli semmoinen loiva, nousi vähän niin kuin ylämäkeen näin, mutta se lähti, näki, että se lähtee kääntymään oikealle, niin kuin mäkin näin sen, että se kääntää oikealle. Minähän näen ne aina paremmin kuljettaa ne oikeat kurvit, joo. Ja kartturi lukee ne vasemmat kurvit, se näkee ne ennemmin. Joo. Niin tuota, Pertti huutaa, että joo, että loiva oikea, kaasu pois vaan, loiva oikea. Ja minähän päästän, tiedätkö, menemään sinne lasinpyykkeen, panen sinne, tiedätkö, näin, eikä sitä vettä, tiedätkö, tulee siihen lasiin. Ja, joo. Niin tuota, se on pieni semmoinen nööli. Siinä se pikkusen keventää takapyörä sinne ojahan ja Pertti huutaa, hana, että meidän kaasupohja siellä, niin semmoinen pieni nyrkin kokoinen kato, kivi pillistää sitä ojan pohjasta ja siihen kato vanne ja siitä lähti pyörimään. Joo. 4 volttia mentiin siinä. Ja sitten mentiin 2 kertaa kyljen kautta ja sitten nokkaperät. Nokkaperät. Ja to, sitten kato siinä on siinä autossa, kun tonne ja värisin kuin haavalletti siinä. Mä kysyisin, että Pertiltä kävikö sun kuinka? Ei, mutta sä et tiedä Martti, kun hän tykkää kun rytisee. Se oli tiiäks, se oli ihan kuollut se auto, ei niinku. Mutta rytisi. Rytisi. Ja Perttikin sakia on. Joo, on, se on oikeesti sakia. On se. Kartani tunneli, kun on vääntynyt korkkiruuville ja siellä oli jalkatilat oli revennyt ja ihan katon mätä se auto. Joo. Mitä oli vauhtia? No se oli niinku, mä muistan se, että vaihtovalo paloo, siinä nelosilla mentiin, niin tuota, 538 välitys, niin se oli siinä noin 140. Eli noin 17 kierrosta. Joo, niin kyllä. Se on siinä. Siinä kuudella niin, se on jo. Ei se, mutta se tuota, se mitä nyt haluan tässä niinku sanoa opetukseksi, että tärkein on aina estää se turvallisuus. Mm. Että sekin auto, niin se oli mätä pohjaltansa. Joo.
Ja mä myin sen auton eteenpäin ja se on tänäkin päivänä liikenteessä. XYM98 oli se rekkari. Auto on tehty, mutta siinä ei ole mitään niin kuin mun jäljellä. Joo, ei vaan autosta, niin kuin, varmaan edes ratti aksilaa, mutta siitä on pohjat vaihdettu ja tehty niin kuin oikeasti tosi hyvä työ. Työ siihen, mutta niin kuin haluan sanoa niin kuin tässä kaikille kuulijoille, niin kuin teillekin, että aina esti se turvallisuus. Että se rämäpäisyys tulee aina helposti siitä, että kun lähdetään kokeilemaan ja testaamaan niitä vehkeitä ja hakemaan sitä lajia, niin, kuin, niin tärkein on se, että esti on se turvallisuus. Ja tänäkin päivänä, kun mä istun kyyttihin jollekin tai mä ajan itse, niin kyllä mä katson aina ne vehkeet ja ne kaarit ja kaikki. Että joo, korin, kyllä. Tärkein on sen niin turvallisuus. Kyllä se on, se on ihan totta, joo. Varsinkin kun tuota voi sattua koska vain. Niin ja sanotaan näin, että niin kuin, mä pidän itse niin kuin, ralliharrastusta. Se on niin kuin, tosi kova laji sinänsä, että se tuota, kumminkin ajetaan puitten välissä ja ajetaan pimeeseen. Joo. Ja ajetaan niin kuin, oikeasti pimeeseen ja kaikki, jotka tuntee ja tietää mut. Ja sitten mun tyylistä. Mä julkaisen aina inkaarit, aina kun kamera on autossa, mä julkaisen inkaarit, aina on näkyvissä, niin sitä jokainen harrastaja näkee sen, joka oikeasti ajaa itse, ja kartturit näkee, nuo kaverit menee pimeeseen. Se tyyli, kuinka mä luen sitä tietä, mä luen sen kaiken, minkä mä näen. Joo, kyllä. Niin se, että ajetaan pimeeseen ja puitten välissä, niin siinä on omat riskinsä, että hyvin helposti se, niin kun se tulee se pölökky siellä vastaan. Pölökky vastaa omalla laillansa, niin joo. Se, että kyllä se turvallisuus on niin kuin tärkeisiä. Pitäisikö kuljettajien enemmän tulkita omaa inkaaria? Tässä oli joskus, meillä on ollut juttua tästä asiasta, että pitäisikö, niin kuin, pitäisikö kaikkien kuljettajien, muun riftingissä, niin joo. Olla se inkaari ja katsoa niitä virheitä. Mä tiedän, että koskaan Olli tekee niin. Se, pistää, se ajon jälkeen, kilpailujen jälkeen kysyy multa, miksi kävi näin. Ja mä luen sitä inkaaria sille ja kerron sen asian sille. Ja se kuvaa kaiken, jos joku vaihdelaatikko missi tulee tai joku tällainen. Joo. Tiedätkö, että se näkee, että mihin kohtaa se on tehnyt virheen. Niin joo. Se opiskelee inkaarin kautta, koska se on hyvä tyyli. No mennään, hypätään vähän taaksepäin. Eli sen Tuukka Matias Kivioen kyydissä, kun mä istun, niin mä sanon sille heti, kato, kun nyt se poika on nuori ja se imi kaiken sen ja se uskoo aina kaikkeen, mikä mä sanoin. Niin mä sanon, että inkaarit ja että lähtökohtaisesti aina, että vaikka reenataan, tai jotain rallia, niin aina inkaarit. Ei, hän ei tykkää niistä, hän ei halua julkaista semmoisia. Mä olta, ei tarvitse julkaista, jos sä tykkää niistä. Mutta se, että kun, jos sä haluat kehittyä huipulle, niin sun pitää pystyä spekuloimaan sitä omaa ajoa. Mitä mä tein väärin, mitä mun olisi pitänyt tehdä ja kuinka mä sen tein. Ja näin se kuuluisi tehdä. Ja katsoa muidenkin inkaaria, ei sillä vaan, että on hauskaa touhua tai jotakin, vaan nytkin niin kuin ammattimiehet, kun ne katsoo mun inkaaria, niin ne katsoo sitä just niin sitä, että kuinka, mikä tiesilmä mulla on. Ja mä luen sitä tietä, mä katson puista, mä katson hyvin pitkälle sitä, että kuinka se tie menee. Ja niin tuota, nyt on tärkeää se, että niin kuin itse on niin kuin kehittynyt, siis niin kuin, kun mä oon ollut kartturina, niin mä oon kehittynyt myös kuljettajana. Että mä pystyn spekuloimaan sitä omaa ajoa, kun mä istun siinä kartturina ja mä näen se, että mitä se kaveri tekee. Ja mä koko ajan tiedostan, että noin ei saisi tehdä, vaan teen näin. Siksi mä helposti puutun siihen ajamiseen, että älä sekoita sitä rattia ja tuota niin, älä sekoita sitä vaihdekeppiä, että anna olla se nelonen tai anna olla se vitonen. Niin kun mä tiedän sen, kuinka se täytyisi tehdä. Ja niin kuin sitä, mutta niin kuin nyt mennään siihen vielä takaisin siihen tuota, tähän, että niin kuin siihen inkaariin, niin nyt kun sä itse katsot sitä omaa ajoa ja sä pystyt spekuloimaan omaa ajoa ja tekemistä, niin silloin pystyy kehittymään. Kyllä. Ja ihan kaikille autoharrastajille haluan sanoa sen, että tärkeintä olisi vaikka ajaa sitä driftingiä tai vaikka ajaa sitä jokkista, mikä on kontaktilaji tai sitten kyllä. Justiin SRC-tä, autocrossia, mitä tahansa, niin näkee se, että ja ottaa sen niin kuin sillä opetuksena, että mitä, mitenkä pitäisi tehdä ja mitä mä tein väärin, miksi tuo tuli edelle tai näin. Ja nämä on niin kuin tosi hyvät, mitä kukaan ei pidä minä, niin opetuksena niin kuin nämä dirtit ja nämä autopelit. Kyllä. Kaikki. Niin niissä kun sä ajat,
niin sulla on se varjo, kun sä ajat sen omaa, omaa aikaa. Kyllä. Niin se on, ei sun tarvitse ketään muuta vastaan, vaan sitä ittiäs kyllä, vastaan. Kyllä. Niin nyt kun sä opit esti ajamaan omaa ittiäs vastaan, ja sä opit itse spekuloimaan, ja nyt kun sä ajat siinä autopelissä, ja sä pökkää pikkusenkin jarrulle liikaa, tai sä lökkää liian pienen pykälän, niin se varjo menee jo kaukana. Joo, niin on. Ja se on niin kuin 3 sekunnin päässä. Se on ihan sama, jos mennään tuossa moottoritilla, vedetään 120. Herätään siinä 120, hyppätä vähän jarrulle, vauhtiin 90. Joo. Kaikki lipaa ja ohitte. Joo. Niin se, että nyt kun se auto, mikä ajaa sun viedellä 120 se moottoritielläkin, se hyppäät vahingossa jarrulle näin, niin se on siellä tosi kaukana. Joo, niin. Se auto. Sitä, se, niin. Sitä ei ajamalla ei meinaa saada millään enää kiinni. Se on niin. Mennyt pelin. Paitsi jos se tekee, on tehnyt, kun ajatellaan just, että se varjo, niin sä sitten näet, no joo, että sä oot tehnyt, vaikka on pitkää vielä pätkää. Se on kyllä hyviä, pirun hyviä nuo pelit, koska sä näet siinä justiin sen varjo, että sitten kyllä. Sä näet, että joo, että mun aikaisemmalla roundilla on tehnyt tuolla virheen. Joo, sä pystyt niinku kuittaamaan. Joo, niin joo, koko kyllä. Ajan saa opiskeltua sitä, niin kuin, ainakin siinä pelissä sillä tavalla, että kyllä. Pitää ottaa se sama mentaliteetti siihen, kun opettelu on, niin kuin, on oikean vehkeen kanssa. Joo. Tai sitten pätkällä tai mihin ne vaan. Kyllä, mutta justiin niin kuin nuo pelit, ne ei ole mitään humpuukia, niitä kannattaa ajaa. Ja yhtä lailla sä pystyt näkemään sitä tietä, lukemaan sitä tietä. Kyllä. Ja sitten justiin tämä inkaaritouhu, niin aina ottaa sen, ja vaikka niitä ei halua julkaista, niin ei mitään muuta kuin inkaari päälle, niin näkee ja pystyy sitä kautta kehittymään ja ottaa niin kuin opetuksen, että kuinka täytyy sitä. Kyllä, ittiä varten. Niin, nimenomaan ittiä varten, eikä niin kuin, nythän moni, niin kuin, kun me laitetaan sitä inkaaria ja niitä mun inkaaria, ja mä huudan siinä, että ana, tiedätkö, ana soittaa, ja tiedätkö, niin kuin, on se atakki päällä. Mutta mäkin, mä luon sen atakin sille ja sen tekemisen meiningin sille kuljettajalle, ja se tykkää, että tulee hyvä fiilis. Joo. Kun se kaikki on loppujen lopuksi kiinni omasta pääkopasta. Kyllä. Jos sulla on huono työviikko, sun työkaveri ja sun pomo on haukkunut sun töissä, joo. Sulla ei ole mikään onnistunut. Sä oot ajanut sillä kaanialla siellä rapakossa ja sä oot joudun laittamaan kettingin päälle ja sulla on ollut kaikki siellä on ollut kaiken näköistä ongelmat ja sitten sä tuut vielä kotios sieltä ja akka haukkuu sun sitten vielä sillä kotona. Joo, kyllä. Ja tiedätkö sä ihan, ja nyt sun pitää lähteä ralliin. Sä lähdet sen ralliin, sulla on se, mennyt se fiilis ihan täysin. Joo. Ja sitten ajamisesta ei tule yhtään mitään. Niin se on tärkein se pääkoppa, että on niin oikeasti hyvä fiilis. Ja mäkin kun mä istun siinä karttuun, niin mä yritän luoda sitä hyvää fiilistä, että hei, tää tulee tässä löysin ranteen ja silti ajetaan tosissaan, ajetaan tarkasti. Ja moni luulee sieltä, että se naurataan hörskötä tähän vain siellä kyytissä. Mutta tuota. Joo, mutta sä yrität kumminkin vähän niin kuin koko ajan luoda sille kuskille sitä fiilistä, että, vitsi, että nyt on vetopäivä, kyllä, että kyllä. Tänään onnistutaan. Ja, ja kyllähän se huomaa, justiin katsoo sun ja Hiipakan Jonin inkaaria, niin se kun te tuotte maaliin, niin molemmilla ei ole niin kuin huono fiilis, ei. Vaan erittäin hyvä fiilis. Ja se, että niin kuin, mä pidän itseäni niin kokeneena, että kun se pätkä onnistuu ja tullaan maaliin, niin se ei tuu sieltä, jos ei tuu pohjia. Joo. Niin se on vain, että joo, ei mitään, se tuli ihan ok. Joo. Tai näin. Mm. Mutta sitten kun se tulee, tiedätkö, että oikeasti tullaan hampaan tirves, vedetään viimeisenkin lipulle, tulee, että anna mennä kausmaa, yes! Joo. Niin se tulee sinne hetse, yes! Joo. Ja mä kysyn, kuka tuli toiseksi. Kyllä. Niin onko se pitänyt kutinsa vielä tähän asti? On. Sitä ei tule turhaa. Joo. Sitä ei tule turhaa, mutta se tulee niinku se tunne siihen, että kukaan ei voi tulla lujen. Joo. Joo. Kyllä. Että silloin ollaan annettu kaiken siihen niin, omaan. Niin. Joo. Se on kyllä hauska, kun sen tunnistaa. Sä tunnistat sen, kun sä oot ollut kyytissä ja ajanut ja näin poispäin. Joo. Sä tunnistat silloin, kun tullahan oikeasti luukku auki. Joo, niin kyllä. Sieltä ei kukaan tule sitä pätkää sitten läpi enää kovempaa. Se on kyllä aika kova fiilis varmaan, mikä tuolla on kysymässä. Se on siistiä. Onko... Se on tullut Hiipakan Jonin kyytissä. Onko vetomies? Se on siis oikeasti vetomies. Ei tuu toista pemarimiestä, ei tuu oikeasti oikein äkkiä vastaan. Ei oikeasti, ei pulttu tuta ja tiedäksä, kun sä sanot, että pidä se kaasu pohjassa, niin se vetää. Se vetää oikeasti, niin kuin siinäkin on ainakin Inkaars, me merttiin, niin 220 vauhtia. Niin se nyppää, tiedäksä, se sanoo, että meneekö täyttä, mutta anna mennä vaan. Jos et pelkää, että lentää taivaaseen, anna mennä. Jos et pelkää, että lentää taivaaseen. No mietin, 200 oi vitsi. On se, on kova. Se oli, mutta harmillisesti vain tota niin... Joni loukkaantui silloin ajoi vastapenkkaan, hyppäsi vähän pitkäksi ja tuota niin, sen jälkeen sai niin kovat tärskyt, että on ihme, kun se halvaantunut se kaveri. Että. Joo, kyllä. Mutta Joni on oikeasti niin kuin, ja sitten sitä, että
mennään vielä siihen kartturointiin siihen, niin niistä ihmistuntemuksesta, niin se pitää olla sen tyylinen kaveri, niin kuin se Hiipakajoni, että mä voin laskea mitä tahansa huumoria sille. Ja sitten mä voin sanoa sille, että nyt tässä touhusta ei tule yhtään mitään. Että se ei loukkaannu. Niin kyllä, kyllä. Yhtä lailla Pesosta pidän vetomiehenä, oikeasti vetää menemään ja, niin kun, ja vedetään oikeasti niin kuin uhrimielellä sinne aukkoon. Niin tuota... Uhrimielellä! Kerro, että mitä on, kun vedetään uhrimielellä sinne aukkoon? Niin mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä niin kuin tuota... Nyt oltiin tuolla Kangasniemellä, oltiin rallissa. Joo. Inkari on vielä julkaistu, aha, joo. Mutta julkaistaan tässä hyvä. Hyvin pian, niin siitä näkee sen oikeasti, kun tullahan. Mutta se, että siinä tuli huono puoli, että ei ole niitä kypärä, tai se kypäräpuhelimesta ei mene ääninauhaa sinne kameraan, niin kato, kun on, että on oikeasti vitonen kaapis, ja vedetähän menemään, kato, ja siinä on puhelin, mulla minun on rippi, se näkyy se kaares, niin 187 kulkee parhaiten se auto siinä. Ja 160kin, kun on vauhtia. Ja vedetään niin oikeasti menemään, ja mä katson, tiedätkö, kun on loiva näin ja nyppy, että näin mitä, että mitä on takana. Ja kaveri kysyy, meneekö? Mutta anna mennä vaan! Ja kun mä näen sen, että kun se itse luottaa siihen tekemiseen, että se ei hyppää jarrulle, vaan se pitää vielä kaasua pois, se kysyy multa, että meneekö. Niin mä sanon vaan, että anna mennä vaan! Niin nyt kun aina puhutaan sitä, että kun ollaan isolla tiellä. Ja jo moni kysyy, että mitä tarkoittaa, kun ollaan isolla tiellä. Nyt mä voin paljastaa sen kaikille sen, mitä tarkoittaa, kun ollaan isolla tiellä. Kun mä hyppään kartturiksi, niin mä sanon sille kuljettajalle, että sitten kun ollaan isolla tiellä, niin yksikään kurvi ei käänny. Joo, aivan. Niin sanon, että miten voi olla niin. Mä ajattelin, koita nyt ajaa, vaikka sä ajat sillä hiasella tai sä ajat sillä korolalla sitä pätkää, niin siellä tulee aina tulee mutkan merkki tai valtionässä tai korpinnatsat, että jos se kurvi kääntyy enemmän. Joo. No totta kai 80 vähän eri kuin 180, että kaikki kurvit kääntyy enemmän. Joo. Mutta ei ole sellaista niin kuin veret seisauttavaa paikkaa. Niin. Joo, mä ymmärrän niin, sen käsityksen. Niin, veret seisauttavaa, että sydän pysähtyy. Niin valtava paikka. Mutta se, että tuota niin... Niin mä sanon aina kuljettajalta, kun ollaan isolla tiellä, ja kun se tuloo se risteys, että tuloo se... iso tie siinä. Mä sanon yleensä, että nyt ollaan isolla tiellä. Yhtä lailla kuin isolta tieltä käyn tähän pienemmälle tielle, mä otan, nyt ollaan pikkutiellä. Eli käännetään se toinen katkaa siellä päälle. Joo, kyllä. Ollaan pikkutiellä, että kaikki voi kääntyä ja on rytkyä ja täpäkkää ja voi tulla yllätyspaikkoja ja 90 siellä kesken pätkän. Mutta se, että kun ollaan isolla tiellä, niin mä aina tarkoitan sitä, että nyt sitten anna tulla. Joo. Ja silloin mä muistan sen ensimmäistä kertaa, kun olin Hiipakajoinen kyytis siellä. YouTubesta löytyy tuo Ähtärissä, oli 2018 vuonna, mikä se rallin nimi oli, mutta kumminkin. Joku niin Mensikämmeriralli. Joo, joku tällainen. Joo. Vai se... En mä. No joo, aivan sama. Joo, niin tuota... Niin mä sanoin sitten, kun tultiin sinne ykkösekolla, tultiin niin kuin isolle tielle siinä, mä ajattelin, nyt ollaan sitten isolla tieltä, anna sitten tulla. Niin mä itsekin käännän niin kuin toisesta katkaasiasta. Siis mulla lähtee ihan eri niin kuin se tien luku käyntiin. Yhtä lailla, kun mä odotan sillä kuljettajalta, että sekin kääntää katkaasiasta. Joo. Niin se on se... Justiin kun ajetaan sen Jonin kanssa pätkää, niin mä sanoisin, että anna tulla vaan. Ja justiin tulee sitä. Ja sitten kun siellä on niin kuin, kun se hyppää sille yhtäkkiä, rupeaa sekoittamaan sen kepin kanssa, kun siellä meinaa hajus vairilaatikko siellä. Joo, joo. Niin tuota, niin se, että Joni otti sen heti sen toisen moodin ja se niin kuin sisälsi sen homman. Ja ajettiin oikeasti pimeeseen ja vedetään 200 alkoholin vauhtiakin siellä parhaiten niin isolla tiellä. Mutta se on niinku se, että mistä tulee se, että nyt ollaan isolla tiellä. Joo. Hyi saa. Hyppä kovasti. Hyi, olkoon. Ja moni on kysynyt multa, että pelkääkö mä? Että eikö sä niinku pelkää ollenkaan? Mutta mä oon ollut sellaisenkin auton kyydissä, mä oikeasti pelkään. Joo. Mutta kun se on sellaista, tiedätkö, että katso mun päälle, tiedätkö, se sekoittaa rattia ja polkimia ja kaikkia yhtä aikaa, kun sitten vain ei tuu yhtään mitään. Mutta kun mä näen sen kaverin, että on oikeasti hyvä auto, ja se tekeminen oikein moista, niin en mä pelkää. Kyllä. Mulla ei sitä pelkää, kun mä oon. Pidetään kuule pieni tauko tähän väliin. Pidetään vain.
Joo, nyt ollaan isolla tiellä vai? Tauko, ja tauko pidetty. Joo. Ja pölykkö pantu juoksemaan. Meillä oli vähän niinku nuo alkujutut, niin kun meillä on yleensä ollut näitä niinku lämmittelykysymyksiä, niin lämmiteltiin tuossa alussa noilla rallihommilla. Mutta tuli niinku sellainen, että nuo nolommat tilanteet, niin mikä sä ajattelet, että sulla on niinku nolon tilanne? No niitä aika yksi, monta. Yksi noin, mistä sanotaanko näin? Niin. Mutta jos sanotaan semmoinen oikeasti semmoinen tosin olo juttu, niin se nyt niin kuin lähipiiri ja kaverikin tietää, että se on niin kuin... Ja sitten kato, kun sitä nolostakin tilannesta tekee noloman vielä tai niin kuin erikoisemman, se persona. Joo. Aha, joo. No nyt te tiedätte, mikä persona mä oon, ja te kuvittelette mut siihen noloon tilanteeseen. Niin semmoinen räväkkä persona ja eikä hermoja periaatteessa ole niin kuin ollenkaan. Oli tämmöinen tilanne tuolta, Aleksi oli 10 vanha. Oltiin joku joulu, oltiin tuota perheenä niin kuin Brasiliassa jouluna. Jaha. Ja tuota, no sitten siinä oli semmoinen tilanne, että mä kävelin sitten, se oli semmoinen, mä kuvastan tämän asian niin kuin oikein hyvin, niin se oli semmoinen tuota niin hotellialue, että ranta oli niin kuin nyt tuolla. Tämä hotellialue oli semmoinen niin kuin hevosenkengen muotoinen. Joo. Niin nyt kun sä mietit, se on hevosenkin muotoinen ja tää lenkki oli varmahan sellainen, sanotaan niinku täältä oli niinku semmoinen 100 metriä sinne rannalle, että tää kävelytie oli tässä semmoinen noin 300 metriä. Joo. Nyt mä oon täällä, täällä syvällä. Sä mietit, se on kuin trumpetti siinä, se niinku megafoni se, jos se tulee ääni siitä. Joo. Pääset siinä asiaan sisälle. Niin mä kävelen tuota niin Aleksin kanssa siitä nurmikon poikki, on tulossa, niin yhtäkkiä poikaa pistää joku tieksä niin kuin jalkaan ja kauhea paniikki katoa ja se rupeaa huutamaan niin kuin puukous kato se poika ja minä katson sitä jalkaa katoa ja siinä olisi tuota niin mun mielestä iso varpahan vieressä oli niin kuin tuota tuli semmoinen piste ja minä peljästyin, että se oli tiiäks joku käärmes tai joku tiekki. No minähän raffaan sen lapsen siitä tiiäks syliin ja menen sinne hotellihuoneeseen sinne yläkertaan ja rupian sitten huutamaan tiiäksä, Akalle ja näille kahdelle muulle kakaralle, että niin kuin sieltä tiiäksä, niin kuin näin niin kuin megafoniin tiiäksä, sieltä huudan sen parvekkeltä, mihinä te ootta? Tiiäksä, poilaa ne huutaa, tiiäksä, ääni on aika lailla kantava. Kyllä. Niin tuota, siellä rupesi aukeamaan parvekkeen ovet, että tulee porukkaa näin sinne ja mä huuran aina vaan, tiiäksä, ne oli johonkin tietokonekämpäs siellä, tiiäksä, ainakin siellä, niin kuin siellä kyljessä. Joo. Eikä ne kuullut, katso siellä mitään, niin no tuota, Heikki oli sitten kuullut, että nyt niin kuin isä huutaa. Että nyt on hätä. Niin, että nyt on niin kuin hätä. Ja, mutta siihen mennessä oli tullut jo aika monta niin kuin syttynyt valoja sinne. Niin kuin sä tiedät, että ulkomaan luo pimiä, niin din, syttyy valot, tieksä, ja tulee porukkaa. Se katsoo, että mikä täällä on. Joo. Eikä varmaan suomalaisen toivottavasti ole oikein paljon siinä. Mutta suosittu lomakohde Brasilia ja silloin oli jouluna siellä pari. Siellä oli joulupukit ja kaikki, niin kuin, että se oli järjestetty niin kuin suomalaisella tyylillä. Joo. Kyllähän siellä varmaan oli se suomalaista porukkaakin sitten jonkun verran. No ei mitään, akka tulossa sinne ja nähdään se tilanne sitten, niin sitten soitetaan niin kuin, sitten siellä meillä on niin pöydällä, että saa soittaa lääkärille hätätilanteeseen. No soittiin sitten sinne lääkäri ja se tulee se lääkäri, niin se tulisi katsotaan sitten sinne, se tuli semmoinen niin kuin punainen täplä ja sitten niin kuin valkoinen rengas siihen. Joo. Ihan niin kuin käärmehellä tuloa siihen. Joo. Ja minä katsoin, että se poikakin tietysti kato pelkäs siinä, kun mulla paniikki ja minä hermoilen siinä. Ja... Niin, no ei mennyt aikaakaan, sinne tulee lääkäri sitten ja se katsoo sen ja semmoinen hyvin harras ja semmoinen, tiedätkö se tekee niin kuin slowly motion, tekee niin kuin asiat siinä. Tiedätkö muuta, keskushermosto on se äijä, tiedätkö siinä, että mikä ja tiedätkö mä haukun se, että mikä puoskari ja mikä tämä on tämä konitohtori, tiedätkö sä että nyt. Että tässä niin on hätä. Niin. Ja no se tekee, tiedätkö, ne rauhallisesti ne asiat, ja tiedätkö, siinä, ja se on semmoinen hyvin hidas. Ja sitten mä sanon, tiedätkö, minä nyt englantia nyt oikein hyvin sille puhunut, ja yritän se ralli englantia sinne vähän höpöttää, ja no eihän se ymmärtänyt mitään. Se vain tekee sen oman asiansa omalla rutiinilla, ja varmasti tiesin, että siinä ei ole mikään hätä.
Niin mä sanoin kerrankin, että mä otan pian tuon tohtori tuosta ja heitän tuosta parvekkeelta sen alaan. Jos ei tää rupea tulemaan oikeaa tatsia tää tekemiseen. Oikea tatsi. Niin, kuuntele. Sitten se ottaa siitä lääkepurkin, se antaa sen lääkepurkin näin ja sitten siihen jonkun salavapurkin ja sitten se resepti, että millä sitä saa hakea niin kuin lisää. Ja, joo. Ja sanoo siinä näin, kattoo mun silmihin, ottakaa tätä lääkettä, suomeksi puhuu. 4 kertaa päivässä. Niin ymmärräksä, tämän kokoinen mies voisi halua näin pienen. Se oli suomalainen se lääkin. Ei se kola. Ei se suomalainen ollut, mutta se puhuu suomia. Mieti itse siihen tilanteeseen. Sä olit sen kyllä hyväksi siinä. Niin. Eikö se on kuullut sen kaikki, että mä heitän tuon pien parvekkeelta pihalle? Oi, oi, oi. Voiko nolompaa tilannetta? Ei, ei, voi, ei, ei, voi, voi, niin. Ei, ei voi olla. Tää on niinku oikeesti noloin tilanne. Mutta se oli ammattimies, se niinku huomasi, että sulla oli niinku hätä siinä. Ja... se ei keskeyttänyt, sulla oli hyvä veto päällä siinä kuitenkin varmasti. Ja se oli tällainen sisilisko, mikä siinä oli purrussa. Just niin, joo. Ja kato, kun poika tunsi sen, katoi jalakoihinsa, kun se pilahti siinä, katoi se häntä. Joo. Niin se tunne tuli sille pojalle, että se on se käärme. Totta kai. Nyt se jälki katoi. Kun semmoinen tieto, semmoinen 2 euron kokoinen jälki ja keskellä kato palannut rengas ja punainen täplä. Nyt kyllä niin, saikin vähän niinku huolestua, että mikä niin, se on vieras no, maasolaji. Niin ja kyllä mä kuule kuljin siellä, mä ajattelin, että mä näe sitä enää ollenkaan sitä lääkäriä. Ai, kyllä mä kuulin, että tästä on tätä lääkettävää. Ja sitten sinun kato jotakin kato sitä rasvaa, että jotta laittaa sitä siihen. Joo. Mä näin sen tilanteen, mä niinku hiukan pääsin siihen kyllä käsiksi, kun sä maalasit sen tuohon, että niin, mikä näköinen. Se on ollut hyvä näköinen niin tilanne. Mutta demonstrointi on tärkein. Kyllä. Mä puhun paljon käsilläni ja se tulee sitten persoonasta. Ja, mutta nyt kun te osaatte kuvitella mut mä siihen niin kuvitella, niin persoonaan siihen juttuun. Ja katsotaan, mä pyörin siinä koko sitä hotellikämppää ja mä ajattelin, mikä tämä on tämä konitohtori. Ja mä heitän sen pian tuosta parvekkeelta alhaalle, jos se rupeaa tulla oikein tatsi tähän hommaan. Mutta se teki sillä omalla tiedolla ja kyllä, totta kai se tiesi, että siellä on se silliskot, mikä siihen puroo. Joo, kyllä. Ai vitsi kova. Tullaanko Brasiliasta takaisin Suomen maalle ja sä oot ollut yrittäjänä tosiaan niinku 2000 vuodesta, jos se on avautiedolla ollut. Sä oot tehnyt vähän kaikenlaista kaupantynkää ja kaikkia tällaista, niin kiertänyt Suomen maata ja nähnyt monet eri tiet, niin mitäs sieltä, olisiko sieltä jotakin mehevää tarinaa kaupankäynnistä, että jos on mennyt vaikka joku, mä veikkaan, että aina ei ole mennyt se kauppa maalihin, niin minkälaisia tilanteita on ollut? No, onko hamekankaita pitänyt? Se on hyvä kysymys. No se hamekangas, niin onko se, niitä pitänyt? Se on se tulee sieltä, että isävainaa oli niin kauppamies ja, ja sillä oli pala kangasta, jopa pakkakin oli autossa. Ja, mutta se oli vain lähinnä senkin takia, että niin kun sai näyttää, että sillä on siellä. Totta ja, kai. Niin. Ja muistan kakarana, niin haettiin telelaitos, oli silloin hoida kauhealla, niin haki sitä paalukenkiä. Joo. Ne maksoi 10 markkaa pari. Voi. Niin katsoi semmosia vanhoja paalukenkiä, ne nahkaremmit oli vaan niissä vähän kuluneihin. Joo. Ne oli peräluukus, kato, ja jos joku meni kaupoissa puihin, niin sanotaan, että siinä on pääs vähän helpommin. Ai tolppakengät siinä niin, tolppakengät, joo. Kiipiä puu. Ja itse oli varmaan joku kuule niin varmaan joku 18 vanha, kun mä myin jotakin kuule siihen aikaan. Oli niitä varkkupaitoja tai jotakin oli silloin muodissa. Niitä oli mulla hiasekuormainen tullut sitten johonkin, tiedätkö autokaupassa. Niin Minä sä myit niitä? Luukutit? En mä niinku luukuttanut, mutta se, että niin kun mä menin markkinoille ja se oli Kauhajoilla se kauppias siinä ja se oli tyyliin sitten lauantai, kun se miestä sitten sanoi, että hän ottaa ne kaikki. Ja en mä muista, olisiko ollut hinta joku 5 markkaa tai 10 markkaa kappale. Mm.
Niin mene sitten sunnuntaina sinne. Niin. No tai mitä mä toin? Ei hän kuule niitä osta. Ei hän niitä osta. Joo. Mä oon, ai jaa, että niinkö menin? Sitten joo. Niin mä menin sen torin, sä tiedät Kauhalatorin? Tiedän. No niin, se oli siellä puistotien puolella, mm-hmm. Sitten toisen laitaa se mies, se oli niinku henkilöautolla siinä myymässä niitä. Ford Granada, muistan sen vielä hyvin. Niin tuolta, siis sillä oli se pieni teltta siinä ja se myi sitten jotakin teepaitoja siinä. Joo. Niin tuota, näitä kopiopaitoja, mitä oli kaikkia siihen aikaan. Joo, niin oli. Niin tuota, se sanoi, että eihän niitä ota. Mutta niinku, meikö sä niinku pui? Sano, kyllä. No ei mitään, pieni hetki. Mä kävelen sen torin toiselle puolelle sinne ihan toiseen laitaan ja meen siihen, se on kangaskauppias, niin mä levitin kädet näin, että mä otan tuota kangasta tuosta tuon verran. Sano, paljonko sen on mittaa, mutta eikö se riittää se määrä, mitä on tulee. Mm. Se leikkasi mulle sitten semmoista komiaa ruusunpunaista kangasta näin. Ja se oli kallis, tiedätkö, se maksoi joku 40 markkaa, se kangas, mutta se periaate. Joo, periaate. Niin, mä kävelen sen, kuvittelen sen koko torin läpi, kävelen kädet leviällä. Joo. Totta kai mä sain kaiken huomioon itseäni. Kävelin sitä kauppiasta kohdekato sinne ja silloin oli siinä kato tuota niin muita, jotka oli ostamassa. Asiakkaita. Niin asiakkaita. Joo. Niin tuota, mä kaukaa huuran. Täten hameneuvos luovuttaa tämän hamekankaan oikeutetulle käyttäjälle ja meni sen kohde ja vedin sen solmuun, tiedätkö sen ympäri. Joo. Mieti oikeasti. Ei halun enää varmaan koskaan mennä puihin. Ei aina kattoi sillä suuntaan. Niin, niin. Mutta nyt karkas vähän tuo aihe, mutta niin kun, se yrittäjyys lähti lähinnä siitä, että tuota, kulin siellä Helsingissä hommissa rakennuksilla ja lentokentällä ja tein loistoristeilijöitä, Royal Princess, olin tekemässä digikansia ynnä muuta. Joo. Ja tein niin kuin, olin hyvissä hommissa siellä ja palkkat oli siihen aikaan oikeasti ihan eri. Ja joo. Jos meet lentokentälläkin ulkomaan terminaaliin, se on tehty 99 vuonna se kulma siihen. Kaksosta merkkiä korkeat ne seinät, niin no, mä leijän kaikki mun käsialaa siinä. Joo, joo. No, niin tuota, kakarat oli silloin pieniä. Mm. 95, 96, 98 nämä aikuiset lapset, niin tuota, tulin joskus 3:30 aikaa kato yöllä kotio sieltä ja 4 vanha tyttö on tieksä mun ovella vastassa. Mm. Ja tuota niin haluaa niin kuin päästä siihen tieksä niin kuin tulla ottamaan kun isä tulee kotiin. Joo. Niin se oli niin kuin se mihinkä mulla niin kuin tuli se piste siihen, että en enää kulje siihen hommissa, vaan nyt täytyy ruveta itse tekemään jotakin. Joo. Tuohon pystyy samaistumaan. Niin, kyllä. Niin. Ja varmaan tosi monikin. Niin, niin ja sitten, että, niin kuin, että lapset on kaikki kaikessa mulle. Mm. Ja, tuota, niin, ja tänä päivänä on 2 pientä lasta. Ja se, että niin kuin, haluan antaa niille lapsille niin kuin enemmän. Kaikki kuuluu lapsille. Mm. Ja mihinkä me tämä kaikki jätetään, mitä me täällä koletaan, ne kaikki kuuluu lapsille. Näin se on. Kaikki kaikessa. Mutta se justi, että tuota, niin silloin sitten lähdin, että nyt pitää niin jotain kehittää itse. Niin, no ne autot oli aina lähellä sydäntä ja sitten tuota, niin, että vähän rengaskauppaa siihen. Ja, niin mä kotua aloitin tuota, niin 2000. Lopetin tupakin polton 2000 vuonna, vedin 2 askia norttia päivässä ja aloitin yrittäjäksi. Aikaisemmin niin kuin siinä myös päätös. Ja tuota, tosiaan 64 autotallissa aloitin kotona sen yrittäjyyden. Ja heti oli niin kuin se, että kun autokauppa oli aina vähän tehnyt, kun ei saanut vanteita mistään. Joo, joo. Ja siihen aikaan oli ne rattivaihteet sijaiset, oli niin kuningasauto mulle ja niihin ei saanut mistään vanteita. Joo. Niin mulla oli sitten tuota niin, semmoinen suomensaksalainen kaveri oli tuolla Hyvinkäältä, niin tuota, sen kanssa lähdin niin kuin touhaamaan esi hiaseen vanteita. Joo. Ja no sitten tuota, niin hetken päästä niitä sitten, se oli kun se 2000 aloitettiin tammikuussa yrittäjyys, niin mulla oli keväällä jo sitten kuormallinen, hiasekuormallinen, haettiin ensimmäisen kerran sitä vanteita. Joo. Niin siellä oli sitten, no siihen aikaan oli 120 mersut, oli kovia autoja, niiden vanteet, oli, piti jo saada kilpailukykyiset hinnat niihin ja näitä hiasevanteita. Niin mä muistan sen aina, kun mä pelkäsin ja jännitin sitä määrää, että ottaa semmoinen hiasekuormallinen sitä tavaraa, että mihinkä mä nämä laitan. Mm-hmm.
mutta se uskallus ja rohkeus tulee myös sieltä persoonan kautta, että uskaltaa lähteä ja tehdään täysillä ja kokeillaan tämä homma, että kuinka tämä menee. Niin se oli niinku tyyliin yksi viikonloppu, oli myyty ne vanteet. Joo. Se oli niinku, siihen aikaan oli keltainen pörssi, laitoin siihen vähän jonkun pienen mainoksen tai varmaan vähän liiankin ison mainoksen, niin sehän rävähti saman tien, tiedätkö, ja puhelimet oli ruuhkautunut ja niitä haettiin pitkin. Pitkin maakuntaa niin, tuli hakemaan. Niin, ja sitä oikeasti niinku leviätti haettiin ja sitten se hinta oli kilpailukykyinen, mutta siitä oli tukkuporras pois. Eli niin kyllä. Mä toin sitten sen tavaran maahan. Joo. Ja no ei mitään, sittenhän se niin kuin lähti laukkaamaan, niin kuin oikeasti pölkky laukkaamaan niin kuin täysillä siitä hommasta. Ja sitten se jäi, se auto oli heti pieneksi. Joo. Ja sitten oli joka paikassa niitä, eteisessä tuvassa joka paikassa niitä vanteja autossa joka paikassa. Ja, niin sitten syksyllä, sitten syksesunkin tehtiin, sitten mä hommasin jo vuokratilat ja joku 300 neliöesti, sellainen kaarihalli. Ja siinä aloitettiin sitä hommaa ja... Niin ei mitään, sitten tämän saksalaisen kaverin kanssa sitten lähdettiin tekemään yhteistyössä maahantuontia. No sinne loppui sitten se kapasiteetti hyvin äkkiä. Mä siihen aikaan lähdin sitten tekemään sitä, kun mä huomasin, että nyt tämä homma niin kuin täysillä menee, niin mulla koko sivun ilmoituksia oli keltaisessa pörssissä. Joo. Ja se ilmoitus maksoi silloin muistaakseni 3000 markkaa. Mm. Joo. Vai joku 2500. Joo. Oliko, joo, koko aukeama sai 5000 ja yksi sivu oli 3000 markkaa. Ja voitaisiin ehkä tässä välissä vähän nuoremmille katsojille sanoa, että tämä keltainen pörssi oli nykypäivän nettiauto. Kyllä. Joo, ei ollut silloin nettiä. Ja tuun tähän vielä nyt sitten myöhemmin tähän nettiin, mutta siihen aikaan oli se keltainen pörssi, ja jos sä katsoit sieltä autoa tai mitä tahansa, se oli niin kuin tosi, se oli siis Suomen laajuinen koko keltainen pörssi. Oli, joo. Mä muistan sen hyvin. Ja sitä jaettiin ilmatteeksi, ja se sait sen tilaajina, sait sen sitten tuot, se oli kaksi painosta, muistaakseni oli perjantai ja tiistai. Joo, varmaan, joo. Ja se tuli torstaina sait sen tilaajille, ja... Ja panit autonkin sinne silloin myyntiin, niin yhden kuvan sai siihen ja ilmoitusta ehkä se 4 riviä. Kyllä. Mutta se oli siihen aikaan tämän päivän nettiauto. Joo. Niin sitä kautta tosiaan se revähti niin kuin se rengasmyynti niin kuin ihan totaalisesti. Se oli ensimmäisenä vuotena, mä muistan, se oli liikevaihto, oli oliko se 500 000 markkaa. Joo. 2001 vuonna 800 000 markkaa. Sitten tuli eurot sen jälkeen. Niin se repesi sieltä sitten jo, se meni se sieltä jo 500 000. Se, se repesi heti niin kuin 3 miljoonaa markkaa. Ja, niin niitä vuosia meni sinne eteenpäin, niin 2007 vuonna oli paras liikevaihto, oli 2,7 miljoonaa euroa. Joo, justiin. Vanne rengas kaupalla. Kova setti. Se on todella iso. Mutta niin kuin sitä, että mä tein siinäkin kaiken eri lailla, että mä lähdin siihen hommaan täysillä, mä uskoin siihen. Ja sitten sitä, että mikä on ostaja ja myyjä markkinat. Joo, kyllä. Ja kysynnän laki. Kysynnän ja tarjonnan laki. Että kysyntää oli enemmän, mitä oli tarjontaa. Kyllä. Niin ja sitten nämä kotimaiset maahantuojat, niin ne oli kaikki, niin kuin se hintahan oli niillä puukattu siihen täyteen. Mä sain siitä silti hyvän katteen, mä sain sen homman rokkaamaan ihan täysillä, mutta siihen aikaan tosiaan se keltainen pörssi oli niin kuin, se oli oikeasti huippukanava. Joo. Ja olikin. Mäkin olen laittanut keltaisen pörssiin jotakin myyntiin. Mä en tiedä sitä mitään. Sä tiedät sitä mitään. Mä oon jotakin vanhoja niitä nähnyt joskus niitä. Me odoteltiin isäntä kanssa kuitenkin kato kauppaa ja kaikkia, niin se odotti. Ensimmäinen oli keltainen pörssi, sitä piti lukia ja sitten lähdettiin jotakin kato 323 Mazdaa hakemahan ja se näki siinä joku pisteksen. Se maalasi sen, se teki kauppaa ja maalasi ja se oli seuraavana päivänä sitten uudestaan keltaisessa pörssissä. Joo. Ja se kauppa oli sitä. Mäkin katsoin, ja siellä oli PV-tä myynnissä ja PV-nosia ja kelekkoja ja mitä kaikkia siellä oli. Sitähän se oli silloin keltaisessa pörssissä ja katsottiin. Se on niin kuin se nettiauton olisi pannut nyt auki, kun me otetaan nyt puhelimella ja mennään. Meillä ei kauaa monta sekuntia mene, mutta silloin sä odotit sen keltaisen pörssin. Salomaan kioskista ensimmäisenä sai sen. Tähän mainotaan haluan vielä sanoa sen, että mä tein siinäkin kaiken niin kuin eri tavalla, että mä toin myös niitä renkaita heti maahan. Ja Suomen-saksalainen kaveri, niin se jäi hyvin niin kuin alakukelekas jäi sitä poista, kun ei sitä riittänyt kapasiteetit siihen. Niin meni itse suoraan, se antoi mulle kanavat sinne, meni itse suoraan Saksaan, ostin sen tavaran suoraan sieltä. Ja
Ja myöhemmin 2006 vuonna tai 2005 vuonna mä ostin jo Hollannista, Belgiasta, ostin muualta tavaraa. Ja sitten kun oli kapasiteettia ja oli myyntivaltti ja se pystyi myymään, niin ostomäärät oli niin suuri, meni suoraan Kiinaan. Mm. Joo. Että 2006 vuonna mä olin suoraan Kiinassa. Joo. Ja ostin sieltä niin kuin suoraan konttikaupalla. Joo. Vanteita ja renkaita ja kaikki tuli sieltä. Mutta se, että minkä mä tein niin kuin suurimmaksi, niin kuin mikä mursin silloin niin kuin siinä mainonnassa, mä laitoin suoraan renkaiden hinnat. Sä muistat, mulla suoraan renkaiden niin oli. Hinnat oli sarjahinta asennettuna alle asti. Joo. Kyllä. Ja sitten oli vanteista, oli suoraan hinnat siellä. Ei tarvinnut miettiä kenenkään, kun aukaisin keltaisen näki sen, että mitä ne maksaa. Niin on. Se on se juttu. Niin siinä oli niin kuin heti niin kuin se, että mutta piti myös tietää se siinä kohtaa, kun laitot ne hinnat sinne, että sä voitat sen. Joo, kyllä. Kyllä, näin se on. Että ei tulla toiseksi. Että se on niinku... Minkä moista oli mennä? Sä olit siis niinku fyysisesti Kiinassa. Joo, mä olin Kiinassa just. oliko sä sinne hiasella lähtenyt Kiinahan? En. Mulla oli tuota niin, mun semmonen hyvä ystävä tuota niin... niin intialainen ystävä tuota Kauhajoelta ja niin se lähti mulle konsultiksi sinne ja se sanoi, että se niinku ostaa tavaraa siellä kaiken näköistä ja että tuota niin hän niinku voi auttaa sua ja no se otettiin selvää siitä, että mitkä vannetehtaat, mitkä meitä kiinnostaa ja mennään sinne ja 10 päivän reissu katso siitä sitten heti niinku ummikkona vaan suoraan sinne. Oi hyvää päivää, mä sanon. Ei löytynyt ruisleipää. No ei ollut ruisleipää ja eikä tiedäksä niin kuin se syöminen, kaikki se touhu siellä, että ei niin kuin. Ja tiedäksä, kato, kun se kiinalaisten kulttuuri on sellainen, että sanotaan näin, että kun sä menet niin kuin ostamaan siellä jotakin, joo, niin ensimmäisenä niillä on päätarkoitus se, että ne näyttää se kaikki sieltä hyvää, ettei näytä omaa taloansa, näyttää kaikki niin kuin se kuuluu siihen kulttuuriin. Joo. Ja näyttää sen, ja vaikka vielä mitään kauppaa on tehty, ne esittelee kaiken. Sitten se, että ne vie sen... Ne vie niin kuin haluaa, että viedään syömään. Joo. Ja syödähän 3 tuntia. Ymmärrätkö nyt, kun suomalainen syö, niin se on 5 minuuttia, se on siinä. Niin, se on peli selvä. Niin mennään syömään ja sitten, tiedätkö, niin kuin vähän nyt niin kuin tällaiset päkkäritilat, tiedätkö, että se oli tyyliin semmoinen 3x3 tai 3x4 se huone. Ja sinne, niin sitten ne laittaa aina niin kuin kauimmaa, se kuuluu siihen kulttuuriin, että pannaan niin kauimpaa sen nurkkahan, niin kuin pannaan ne vieraat. Joo. Ja sitten ovi on näin. No, tulee ne naiset, katso sinne niissä kimonossa, ja sitten sipsuttaa näin. Sipsuttaa, eikä katso päällekään. Joo. Ei. Ja sitten semmoinen iso pyöriä pöytä. Iso pyöriä pöytä ja näin, tämän verran tilaa siinä reunassa. Joo. Sanotaan vaikka 2,5 metriä halakaisella pöytä. Joo. Ja sitten siinä pyörii semmoinen lieri, joka siinä näin. Ja tulee ne kimonet siihen, katso, sipsuttaa ja panee sen ruokalautasen siihen näin. Ja laittaa sen ruokalautasen, katso siihen näin ja tuota niin. Niin. Ja sitten pyörittää sen kattomatta silmiin, pyörittää sen näin sinne aina sinne vierailijoille. Niin voitte uskoa, mä en kysynyt, tiedätkö, että kun on kaikki mitä ihmeellisemmän näköistä ruokaa ja sitten kato pitkiä isoja tehtahia, tiedätkö, että kävellähän 500 metriä tuonne päin ja 500 metriä tuonne päin ja kova nälkä. No, tiedätkö, kun sä oot tottunut syömähän, tiedätkö, niin kuin jo aamusta, että sä saat ruokaa jotakin ja pitkän päivän ja että meillä ollaan 11 syömässä. Joo. Niin siellä mentiin 5 syömään. Joo. Ei. Joo. Sanoin, se ilta alkaa sillä. Se oli 5-8 tyyliin se ilta kesti siellä. Justi. No, oon hiljaa nyt. Sitten tuota niin tulee se. Kuvitteleks se pyörittää se niin. Tuli myös makkarasoosia. Sitten katsoin, no semmosia pieniä niinku se... Pieniä niin kuin saviruukkoja, millä toi sitä ruokaa. Ja aina sitä vihannesta oli joka sortilla ja tiedätkö, niin kuin, joka muodosta vihannesta. Ja sä odotit, koska sä saat lihaa ja koska niin kuin, tuloa mitäkin. Joo. Niillä oli ne alkukeitot, niillä oli välikeitot ja niillä oli tiedätkö, väliruvat ja kaikki. Mm. 3 tuntia syötiin. Joo. Se oli se, että niin kuin, pikkuhiljaa niin kuin naposteltiin. Ja kyllä kun väärin, kun oli nälkä, niin rupesi kyllä sormekin pelaamaan niiden tikkujen kanssa. Oikeasti, niin kuin, sait oikeasti vedettyä sitä niin kuin, riisikin tuloa, tiedätkö, kun sä päästät sitä menemään näin, niin... Joo. Ja niin se riisi kyllä vähän erilaista, niin sokuria laittoi siihen sekaan. Joo. Niin sitä varten se vähän niin kuin paakkuuntui. Joo. Niin kerran tää on huippujuttu. Kerran oltiin, sitten oli pitkä päivä ollut ja
mennään syömään ja siinä hyvin alkukeittoa ja tuloa sitten siihen näin, niin se pyörittää sen, tiedätkö, lautasen näin siihen ja semmoinen pieni kulhokado ja no katsoo näin, että semmoista valkoisia, tiedätkö, niin kuin tuota, semmoisia pallukoa, ota nyt mikä nämä on, nämä nuurerit vai mikä se on se, niin kuin se makaronityyny, tiedätkö, semmoista näin. Ja sitten semmoinen, tiedätkö, lusikka. Sait oikeasti lusikan siihen keittiin. No niin. Sekin oli posliinia, ei sun rautaa edes. Joo. Kauhean vaikea kanssa syödä. Ja, ja mä sanoin sille kaverille sitten, että älä vain kysy, mitä tämä on. Tiedätkö, oli niin kova nälkä. Joo. Tiedätkö, kun se aina kun se kysyy, mitä se on, niin katso, tiedätkö, oli niin kauhea, että se ruoka kaikki mitä se on. Joo, kyllä. Niin, niin. Mutta se nälkä niin kuin voitti sen, että mitä se on. Joo. Ja saadaan, tiedätkö, syötyä sitä näin. Ja sitten se sanoi se kaverikin mulle siinä, että on ihan hyvä. Mä ajattelin, että hyvä suola. Että. Sitten mä sanoin, että älä vain kysy, mitä tämä on. Joo. Ja no, sitten tuota niin, se oli niin kuin jauhelihaa siihen sisällä, tiedätkö, semmoista niin kuin tosi outoa jauhelihaa. Ja niin mä saan, tiedätkö, sen viimeisen näin, sen näin suuhun, mielaan sen, niin se kysyy, että what is this soup? Mm. Mitä tämä soppa on? Joo. Niin se sanoo sitten sen näin, monkey brain soap. Apinan aivokeitto. Mieti. Se mietin sen joka lusikallisen ja sen jokaisen tyynyn hajoamisen suus. Ei helkutti. Se oli se niitten joku semmonen kuningasruoka. On viimeisen päälle. Ja vaikka kuinka hyvää oli. Mm. Niin, ja tiedätkö, kun aina kuulet niitä kauhujuttuja Kiinasta, niin siellä on pää leikattu apinalta ja pannahan tiedätkö, niin pöydän alta, että tulee täältä näin ja leikataan lusikohdan siitä. Ja, niin, ne oli todellisuutta siinä aikana. Se oli todellisuutta oikeasti. Oi terve. Hop, että he ei ole helpolla vannekaupan tullut. Ei ole helpolla tullut vannekaupat. Niistä vanteista on maksettu. On. Niistä on oikeasti maksettu. On. Mutta se, että onneksi se oli niin kuin hyvä, että sain ne kauppasuhteet heti rakennettu. Ja sitten mä kävin siellä, mä joudun käymään siellä niin kuin 3 kertaa. Joo. 3 kertaa, mutta sait sen suhteet ja luottamuksen siihen kaupankäyntiin. Mm. Sitten ei tarvinnut näin mitään muuta kuin sähköpostin kanssa pelata. Joo. Tavarat tuli ja rahaliikenne vaihtui ja kaikki, mutta oikeasti niin kuin, niistä on oikeasti maksettu. Joo, niistä. Ja kyllähän se tuollaisessa bisneksessä, niin kuin kaikissa bisneksissä, niin on nuo suhteet ja verkostot, niin onhan ne vähän niin kuin A ja O. Joo, ja ne on vieläkin olemassa ne suhteet. Mulle tulee välillä sähköpostia ja tulee hyvää joulutoivotuksia ja kaikki. Joo, se, kyllä. Se vielä on, niin kuin, se, on olemassa se silta, että nehän kun ne luo ne suhteet, niin se on niille se elämäntapa, ne pitää niistä kiinni. Mm. Joo. Että vaikka sitä kauppaa tapahdu, niin ne muistaa sut. Joo. Minkämoisia tehtaita siellä, kun siellä kyllä lääniä on, niin onko ne iso? Aina puhutaan, että Kiinassa on isot tehtaat. Onko siellä isot tehtaat? Ne on aivan, kuin IKH. Ne on aivan mielettömiä. Niin kuin mä sanon niin kuin esimerkiksi Saksassa, niin Saksassa kun kävit jonnekin vannetehtaassa, niin ne oli tyyliin 100 metriä tai 200 metriä pitkiä ja ne oli isoja tehtaita. Niin, niin siellä oli niin kuin se yksikin se Kiinan suurimmista tehtaista. Ne oli tehnyt sen 500 metriä. Oli niin kuin tehty heti sitä. Sitten kun tulee tontti vastaan toista päästä, niin on lähdetty tekemään 500 metriä toisinpäin. Jaha. Niin se oli 500 metriä oli niin kuin se tehdas ja se oli jälleen mallinen. Joo, just niin. Ja kun sä, sinne, kun sä meet sinne sisälle, niin sä heti huomaat niin kuin se, että niin kuin on oikeasti isoa ja se laatu on ihan eri. Että se, on niin kuin, se oli silloin jo. Mutta se totuus on vain se, että Euroopasta on viety kaikki osaaminen sinne. Joo, joo. Kyllä, kyllä. Niin, sulla oli se joku intialainen tai sieltä mestolta oleva kontakti, niin kuin Kauhajoelle ja sen kautta sitten Kiinaan. Mm. Joo, se oli, niin kuin, se oli mun asiakas. Joo. Se oli mun asiakas ja se rupesi joskus puhumaan sitä avoimesti, että mistä se niin kuin, että tämmöinen määrä vanteita ja näin. Ja se vasta, että mä oon tuonut ne Saksasta. Ja niin sanoi, että Saksassa ei enää valmisteta paljon mitään, että ne valmistetaan Kiinassa. Joo. Ja saksalainen, nyt niissäkin tehtaissa, missä mä kävin, voisi nyt tässä sanoa niin pitkä aika, niin siinä oli saksalainen ostaa siitä tehtaasta osakkeen. Hmm. Se omistaa sitten sen osakkeen. Ja silloin se saksalainen yhtiö siinä, ja sitten silloin se kiinalainen työntekijä siinä, se saadaan määrätyt prosentit siihen valmistamiseen. Hmm.
että saadaan se Made in Germany sinne. Kyllä, juuri näin. Tämä on niin kuin sitä, että se on se kaikki osaaminen on viety sinne ja silti saadaan pidettyä se määrätty prosentti siinä. Kova, tuunko, niin justiin näin. Näin se vain on. Ostetaan sitten tehtaasta osake. Joo. Voi. Ja siihen aikaan mulle että saksalainen vanne niin. Ja siihen aikaan kun mentiin sen tehtaaseen se isokin tehdas niin se oli ne kanan naiset tuli sitten kimonen kanssa sinne ja kamera. No siihen aikaan oli se semmoinen paidan taskussa oli se litti ja kamera. Joo. Jos annot sen kameran aina, niin ne otti käydä kuvan susta, ne halusivat ottaa kuvan, tiedätkö se niin kuin näin. Ketä asiakkaita on käynyt. Niin, asiakkaita käynyt ja ottaa sitä kuvan, tiedätkö sitten, ja sitten tuota niin, niissä tiloista ja jonkun sen niiden logon takana tai näin. Ja no ei mitään, sitten kun mennään sinne isoon vanhetehtaaseen, niin ne sanoo siinä heti, että joo, että niin, kamera. No mä annan sen kameran näin, ottaa vain yhden kuvan ja sitten sen jälkeen laittaa sen näin pöydälle sen kameran ja sitten jatketaan matkaa. Joo, että se kamera jää siihen. Niin, se kamera jää siihen. Sitten mulla on semmoinen takki, nyt niin kuin tämäkin, että on tämä sivutasku tässä. Joo. Siihen aikaan joku puhelimien, että oli matopeli ja joku onneton kamera. Niin se oli tässä puhelikato mulla. Joo. Ne kysyi sitten, että sitten kun mennään siihen ovelle, niin se kysyi, että kamera? Niin mä otan, ei. Niin kuin, että, ei oo. Niin, se on niin, niin, vähän niin kuin näytin, että se on niin kuin tuolla pöydällä. Niin ne kokeili. Semmoiset kato uniformuista miehet siinä. Joo. Eli vähän kato näin läpi ja he huomasi siltä, mikä täällä ottaa sen pois ja katsoo kamera ja panee sen sivuun. Ja saattaa mennä. Joo. Niin saman tien siinä, en nyt viitti sanoa mitä lokoja, mutta kumminkin isoja lokoja oli siinä aivan. Oikeasti siinä tehtaalla. Sen takia siinä olisi syy, miksi ei sinne saanut mennä sen. Joo, kyllä. Ja mä ostin sieltä alkuperäisten autojen vanteita, ostin sieltä myös. Joo. Mutta sellaisista mallisarjoista, mitkä oli jo jäänyt pois, eli autotehdas ei enää osta niitä. Eli se mallisarja on eri ET-systeemit muuttunut, mutta ne kävi silti muihinkin autoihin. Tai sitten oli jollekin sille omalle autolle se määrätyt mallit, niin niitä oli jäänyt pois, niitä oli jäänyt ylituotantoa. Niin niitä oli tarjottu esti sinne auton valmistajalle tai sinne, ei mitään, että... Niin sitten saa sen jälkeen myydä vapaasti. Aivan. Niitä. Niin mulla oli vanteet, mitä mulla oli näitä autojen merkkivanteita, niin ne ei ollut kopioita, vaan oli alkuperäisiä. Joo. Ja ne oli kovaa tavaraa täällä. Ne oli kovaa tavaraa täällä oikeasti. Muistan. Niin. Muistan, ne oli kovaa tavaraa. Kyllä tämä on siisti juttu, kyllä tämä on niin kuin hienoa yrittämistä kyllä ollut. Oh. Ja just ajatellaan, että tuo aika... on ollut kumminkin sellaista, että tällainen Kiinan kauppa, ja niin kyllähän nyt varmaan osa Kauhajokisista sanoo, että kyllä sä oot nyt ihan sekaisin, kun sä Kiinahan lähdit ja kauppaa menet vääntämään, mutta sieltä on vaan menty. Joo, ja niin kuin sanotaan näin, että se kaupankäynti oli silloin murrosvaiheessa. Joo. Ja mä olin siinä niin kuin edelläkävijänä, ja ihan niin kuin sieltä 2000-luvulta, kun mä aloitin, niin mä halusin, että vanteita pitää olla, ettei niitä lyödä katalogia käteen ja tilataan niitä. Joo, se tavara oli esillä, niin sä ostit ne. Se on totta, heti alle. Niin, ja sitten justiin sitä, että niin kun, siihen aikaan vain niin kun monikin ihmetteli sitä, että kun sä ostat niin kun sitä tavaraa noin paljon, että mihinkä sinne kaikki paat. Mutta se, että tultiin hakemaan, niin kun, ja sitten mä lähetinkin niitä jo, niin autoliikkeitä kaikkia, niin oli ihan niin kuin Vaasaa, Seinöstä nyt puhumattakaan, ja isot nämä paikkakunnat tästä ympäriltä, niin saatoin niin kun Tamperetta pitkin Poria, 150 kilometriä niin kun helposti, tultiin vain... Tultiin, ei soitettu, kartti vaan koska liike on auki ja tiedettiin, että siellä on hyllyt tavaraa täynnä. Joo. Mulla oli myymällä silloin siihen aikaan, niin se oli 354 ja se oli ihan täynnä vanteita. Joo, kyllä. Silloin niin kuin jaottaan se oli vanteet siinä. Joo. Juha muistaa kyllä varmasti, että tiedettiin, että on tavaraa, että mennään sinne, sieltä varmasti löytyy jotkut. Kyllä. Ja sitten sai ottaa sen vanteen siitä ja viedä sinne pihalle sen Volvo viereen tai sen Mersu viereen. Mallintaa sinne, että olisiko nämä. Niin, että pani sen siihen, pani vähän pahavia alle ja katsoi, joo, tuon, en mä oikein tiedä tuota. Ja sitten ottaa toisen vielä tankkoverkoa. Joo, kyllä. Niin mä kauemmeksi zoomas, otti vähän kuvia ja katteli sitä, niin löytyi aina se mielekäs. Kyllä, joo, näin kyllä. Se on, näin joo. Se on. Palveluammatti. Niin, mutta se, että niitä myyntiluvut vielä, niin se oli paras vuosi, oli mulla 10 konttia. 10 000 vannetta, ainakin Kauhajoen kokoisessa paikkakunnassa, niin se on aivan siis totaalinen määrä. Renkaita 28 000 joo. kappaletta, joo. Siis 28 konttia. Joo. Ja hyvin pienen määrän niistä ostin Suomesta. Kyllä. Niin, kyllä. Renkaistakin. Joo.
että kovaa meni se jutska. Niin. Mm. Joo. Mutta niin kuin sitten vielä mennään sinne Vanteisiin ja sinne, niin kuin sinne Kiinaan, niin siihen aikaan oli jo, että ostat niitä vanteita tarpeeksi paljon, saat siihen vaikka Martti-nimen. Mm. Kyllä. Että se oli jo silloin sitä. Ja rengaskin oli jo niin, että oli eurooppalaisia maantuja ja ne keksi sille renkaalle nimen. Ja. Se sama tehdas teki vaikka 30 eri merkistä rengasta. Mm. Niin kuin joku Linglongin tehdaskin silloin, niin kukaan ei pitänyt sitä nimiä minään. Mm. Ja mä olin silloin hyvin ensimmäisen siellä. Ja se oli oikeasti ihan huippurengas tänäkin päivänä. Ja, mutta nimi on, niin kuin ei myy yhtään. Ja se on heidän sukunimi. Linglong. Mm. Sieltä just. Aivan. Mm. Niin kyllä. Ja niillä on niin kuin se suku on aina se, niin kuin se, niiden se kunnia. Joo. Ja mitä niin kuin parempi suku, niin se menee sitten kunnia. Niin. Sen joo. No, se voinut toivoa, että se olisi ollut vaikka Valino. Niin. Niin, mutta kun ei saatu olla, niin sillä mennään. Joo. Ostin silloin jopa sieltä trukin. Ostin niin kuin itselle. Otin siihen kaikki sivusiirrot ja erillissiirrot. Joo. Ja kolmipuumiset mastot ja kaikki. Ja sitten ne näytti sen oman kiinalaisen moottorin siinä. Ja siksi on niin kuin moperin männät siinä. Kato, matalalakkiset männät ja riisseliä. Tämä on kuningaskumoottori leikattu kato puoliksi. Joo. Ja tämä tästä. Ja sitten tuota, niin on vaihtoehto tuo Isuzun moottori, tuo vanhanaikainen dieselmoottori. Mä ajattelin, joo, että mä otan sen. No se maksaa tonnin enemmän. Mä ajattelin, ei mitään, mä otan sen. Joo. Niin se trukki, mä olen sen 2007, se on mulla tänäkin päivänä, se toimii. Mm. Kyllä. Mutta sitä samaa trukkia tuotiin silloin myös tänne. Se sama tehdas teki sitä vain. Joo, aivan. Mutta en nyt sano sitä nimiä kumminkaan. Se kyllä. Se on mulla tänä päivänä. Joo, kyllä. Aika kova. Mutta se hintaero niin kuin oli totaalinen siellä trukissakin pelkästään, että se maksoi silloin siellä 15 000 verottomana. Joo. Ja Suomessa olisi maksanut 35 000. Justiin näin. Joo, kyllä. Mennäänkö tuota niin... Mitä kaivat? Yleisön kysymykset tähän väliin. Voin sanoa, että on tullut erittäin paljon kysymyksiä. Nämä jännitti muun kaikista eniten niin kuin nämä yleisön kysymykset, että mitä kaikkia sitä tullut oikeasti. Oli ilmeisesti tullut hyvin kysymyksiä. On tullut hyvin kysymyksiä. Kaikkia varmaan ei ihan käydä läpittekään edes. Ei tietenkään. Minkälainen on se metallinen soundri, mikä tulee Volvon moottorista, mutta ei muotimoottorista? Nyt mä sanon heti tuohon, että Volvon moottorista ei voi tulla metallista soundria. Jaa. Muuta kuin tappikoneesta. Joo. Kun kansi pitää olla rautaa. Mm. Se on, niin se, on se metallinen. Se on se, mikä siinä niin kuin tuloo. Ja nyt, kun te tiedätte sen, kun mäntä tuloo ylhäälle ja se tuloo sinne rautaaseen kanteen, ja puristussuhde on oikea, niin siitä tuloo se metallinen soundi, kun se on oikeasti kunnon räjähtävää, niin sitten tulee se täydellinen soundi. Mm. Selvä. Se on siinä. Elikkä se on vähän myös... OHC. Niin, voidaanko puhua niin kuin OHC-moottoriin? Joo, mennään se OHC, kun mä oon itse niitä kehittänyt ja tehnyt niiden kanssa paljon ja ollut siinä kehityksessä mukana ja näin, niin se, että tuota, kun on sellainen nissun nassun moottori. Mikä? Nissun-nassun-moottori. Mikä se on? Mennään sinne vanhaan Rissili-Mersuun. Vanhaan Rissili-Mersuun, niin moni sanoo aina näin, että niin kuin taksijonoskin, että kyllä harva Mersu vain käy komiasti. Harva Mersu. Eli voi tarkoittaa, niin, tiedätkö niin kuin joka kymmenes Mersu tai näin, että se on niin kuin harvinainen, mutta harva. Mm. Niin se tarkoittaa sitä, että se käy vain niin kuin... Tiedätkö se niin kuin vain niin kuin, vähän niin kuin pudistelisikata vai siellä pikkuisen niin kuin näin, kyllä. Nissun nassun, niin sitä mä sanon nissun nassun. Niin nyt kun tuota, niin puhutaan OHC:sta ja tuota, niin laitetaan sinne runttaa ja saadaan niin oikeanmoisella nokkasuhteella ja pakosarjat ja nämä kaikki saadaan niin kuin pauku kohdallensa ja yhtä lailla palotilla saadaan hyväksi, saadaan palotapahtuma hyväksi ja tuota niin. No nokat on nyt kehittynyt paljon tänä päivänä, niin se, että se vain niin kuin tuota, nyt kun mä oon ollut penkis, mä oon käytän samoja penkittäjiä, niin OHC-moottori, niin se on sen 218 ja niiden heppojen jälkeen tulee se semmoinen pärähdys, tiedätkö sinne, joo.
kuinka mä sen osasin kuvitella, mutta sitä niin kuin kuvata, mutta se, että se vain tuloo tai sitten sitä ei tuu. Joo. Mutta sitä ei tuu niin kuin alle 220 hepaan. Joo. Ja nyt mulla on siellä se joku se keltainen romu, minkä mä ostin sen, niin siellä on semmonen nissunnassun moottori ja mä kävin sitä kokeilemassa ajaa, kun se ostin sen auton ja se istuu sitten se myyjä siihen kyyttiin ja mä kävin kokeilemassa sitä ja mä ajattelin, mikä onko ei oikein niin kuin verä ja se istuu kyydistä, eikö se siinä on niin kuin näin sinne. Mitä on niin tavattu? Niin. Ja niin se sanoo sitten tuota, että että siinä on 185 heppaa jarrutettu niin kuin johonkin penkissä. Mm-hmm. Ja tuota niin, mä sanon, että tässä autossa ei ole enempää kuin 172 heppaa. Joo. Että jos 175 heppaa on, niin on oikeasti ihme. Sano, miten voi tuntia sen noin? Mä ajattelin, kun on aina ollut RS-auton laatikolla, se on RS-auton laatikko, viisivaihteinen, 538 Volvon perä, ja mä ajoin sillä, mutta ei tämä välttämättä mene vain perä. Ja tuota niin, meni sillä autolla penkkiin, Matalaimäen Jari penkkiin, ja mulla on sitten videokin TikTokissa, niin mä huudan siinä, kun mä otan sitä videoa, ja mä en tiennyt vielä sitä heppamäärää, niin mä otan sen videon siinä, mä huudan, ei tuu metallista saunria, ei tuu tästäkään romusta. Niin, mutta se, että se tulee se metallin soundi, kun ne asiat on oikealla tavalla kohdallansa ja kun se moottori pyörii. Ei ole tärkein se, että pannaan vain liikaa runttaa, vaan ne, vain kun ne kaikki palikat on kohdallansa. Niin se metallinen soundi tulee sieltä, kun se on teräksiset ne kaikki ne kannet ynnä muut. Selvä. Välikysymyksenä OHC:n, paljonko on huippu OHC:ssä voimaa? Mitä on ruvennut olemahan? No, mä en oo koskaan niistä höpöttänyt sen takia, koska mulla on voimaa niissä enemmän, mitä on niissä muilla. Niin, kyllä. Ja sen takia, että kun niitä revittiin yhteen aikaan niin herkästi auki, niin mulla on tänäkin päivänä, mulla on edesmenneen Lehesaaren Hannun rakennuttama auto. Ja tuota, siinä oli hänellä tuota niin 246 heppaa, oli paras penkitys tulos, jostain tuo etelän penkeissä. Mä ostin sen auton ja enkä mä sitä sitten mitenkään kokeillut. Mä vain ostin sen, kokeilin käyntiin ja lykkäsin kyyttiin ja sitten lähdin kokeilemaan sillä autolla niin kuin ajaa. No sitten mä ajoin sillä, mä ajattelin, että ei nyt oikein ole kyllä, niin kuin, että ei niin kuin ole semmoista niin kuin räjähtävää voimaa. Ei puhu. Niin, ei juttele sillä tavalla, mutta mä tiesin, että auto oli vahvempi kori, vähän painavempi ja turvallisemmat kaaret ynnä muuta. Tiesit, että se auto painaa nyt se 450 kiloa enemmän kuin muut. Sitten oli 5.1 välitys, mutta oli silti se 5-vaihteen laatikko. Niin mä menin sillä autolla penkkiin, niin siellä oli 226 heppaa Matalaimäen Jarin penkissä. Ja kun se jäi se 20 heppaa, jäi tuohon, niin kuin, tuohon moottoritielle, tuolta kun tullaan etelästä. Jaa, justi, joo. Niin, joo. Sen verran, niin. Se ei löytänyt se voima tänne Pohjanmaalle. Niin, tuota, ja oli oikeasti huippuauto ja kaikki tiesi sen ja arvosti sitä autoa. Niin mä rupesin jo vähän epäilemään, että kun OHC, kun se tuli mulle, että mä tiesin, että siellä on 95 männät, on kossun lohkot, on putkitetut lohdot saada isompi mäntä. Ja tuota, tiesit, että se on kunnon akselit, Arvin akselit ynnä muut 8-limppuista akselit. Ja rupesin vähän niin kuin ihmettelemään, että onkohan vain 92 kellari, että on pikku kellari siinä. Ja sitä penkittäjän kanssa ihmeteltiin, että mikä siinä on. Ja tuota, ei mitään, kotio, otin kannen sieltä auki. Ja katsottiin sitä kantta, että no joo, ei tässä nyt on vähän niin kuin asiat tehty niin ja näin. Mutta se tota niin, mun ystävä sitten tuo Lindholmin Pekka, niin katsottiin sitä kantta ja pantiin se myyntiin, että tehdään eri lailla. Tehtiin sinne uusi kansi, pantiin se kiinni, käytiin penkissä ja ensimmäinen veto oli 260 heppaa. Ja tuota niin, sieltä saatiin 267 heppaa pihalle ja se penkityspaperi on mulla vieläkin tallella. Ja 273 päännyt. Mutta siellä on kaikki, siellä on hämpin pakosarjat ynnä muut ja niin kuin viimeisen päälle tehty. Se on puhutaan huippu-OHC:sta. Niin, ja puhutaan litratehoista, että kuutiotilavuudeksi tulee 2183 ja siitä otetaan 267 heppaa. Tulee litratehoksi, tulee 122 kahdeksalla venttiilillä.
Mutta mennään siihen ohoseen se vielä. Nyt kun säkin tiedät golfin moottorista ja vinkamin moottorista on paininkuppi, mikä painaa. Niin ohoseessa on kumminkin se pelivara, että se on nokkaaksilla ja keinovipu. Niin sillä keinovivulle saadaan myös sitten, kun sen laskennallinen suhde on 1,65 tulee keinusta, saadaan painoa sille enemmän, saadaan myös sen nokan muodolta saadaan enemmän ulos. Joo. Samaa nokkamallia ei pysty sen laittamaan paininkupin, kyllä. Kun se tulee seuraajalla. Eli rullakeinut ynnä muut. Niin tämäkin auto on mulla vielä olemassa ja se pitää nyt vain huoltaa. Ja teen siitä sitten, en ole koskaan niistä puhunut sitä tehosta, mulla on kysytty paljon sun tehoa, niin mä oon aina sanonut 242. Sen takia, koska mä en valehtele. Ja se on mun pyöräteho. Kyllä. Kyllä. Niin kun on kysytty paljon tehoa, mä oon 242. Niin. Mutta en mä halunnut hevostella niillä hevosvoimilla. Ja se on paljon helpompi sun mennä kuljettajana kilpailuun, kun ei kukaan odota sulta, että sulla on joku ylikylän vehejessä. Kyllä. Se on helpompi mennä sinne, sä saat vain puristaa sitä rattia. Ei sun tarvitse puristaa korvia eikä päätä eikä ottaa siellä. Vaan sä saat oikeastaan vain tehdä sen oman suorittamisen ja se on sillä. Mutta siitä autosta tulen tekemään penkitysvideon, laitan sen tavoitteena, jos on saada sen ensi talveksi kuntoon. Ja laitan sen hienoon kuntoon, se auto on vieläkin edelleen hyvässä kunnossa, mutta nyt pitää vain huoltaa, kun 7 vuoteen on ajettu. Joo, kyllä. Ja teen siitä varmasti sosiaaliseen mediaan, teen siitä videon ja näytän sen kaikille, että kuinka oho se pyörii. Ja sieltä tulee sitten se metallinen sauna. Ja varmasti. Mennäänpä seuraavaan kysymykseen. Miksi tämä hyppäsi? Kumpi on paireen vanhakoppainen eskortti vai välikoppainen? Ei ole mitään eroa. Vaan se, että mä itse tykkään vanhakoppaisesta eskortista niin paljon enemmän, että mä en ymmärrä, että miksi niitä tuhotaan. Välikoppaasi on tehty ja valmistettu paljon enemmän kuin sitä vanhakoppaista. Niin, kyllä. Mulla on eskortti ja mulla on niitä 22 kappaletta. Tällä hetkellä. Joo, enkä kaikkia rakasta. Niitä kyllä myyn pois, ei ole siitä mitään. Mutta mulla on ainoastaan yksi vanhakoppainen. Ja joskus joku kaveri sen mulle myi, autoliikkeen mies, niin se sanoi, että hän myy Martti sulle tämän auton yhdellä ehdolla, kun hän ei vaan koskaan näe sinne kilpanumeron kylissä. Mä ajattelin, joo, että mulla on ainoastaan ollut se ensimmäinen ralliauto, mikä mulla oli vanhakoppainen. Mä pidän sitä autoa niin paljon hienompaa, että mä en halua siitä että niitä tuhotaan. Joo. Mutta pohjalevyhän on ihan täysin sama. Takakontti on pikkusen lyhkäsempi ja pohjalevyt kaikki käy samat. Keula on pikkusen lyhempi, että syyleri tulee vähän enemmän likemmäksi moottoriin. Mutta auto on kaikilta mitoiltansa täysin sama kuin välikoppainen. Mutta se vain niin kuin, se on ahtahampi, se putuaa nyt niin kuin, mä sanon aina mummaan kaksi niitä eskorttia, niin se katto kapenee sinne, niin on vaikeampi saada vain pääkaarien väliin, saadaan korvaläppipenkit ynnä muuta. Joo, kyllä. Ja se tulee jo vähän niin kuin pieni turvallisuusriski, jos on ihan kiinni siinä kaarissa. Kyllä. Että ei ole mitään eroa, kumpiko. Selvä. Sitten mennään täältä sellaiseen kysymykseen, kun täällä on kysytty, onko makia kuin rytisöö muun muassa. No joo, sanotaan näin, että kun ei mua ei se kyyti niin kuin kylmää. Ja se, mikä on niin kuin ihmeellistä, niin aina yleensä odottaa, että kun se lähtee pyörimään, että koska se pysähtyy. Ne sekunnit on tosi pitkiä. Joo. Niin mä vain odottaisin, että se pysähtyisi ollenkaan. Se on kumminkin semmoinen fiilis, että sä pääs kokeilemaan sitä, et säkään välttämättä pääs kokeilemaan sitä ollenkaan. Ei, mä oon muutaman kerran pyöritellyt autoja, että mä voin sanoa, että se... Se tuntuu pitkältä. Se tuntuu ihan tosi... Mä oon kyllä rullannut niin monta jokkisautoa, että mä kyllä tiedän, kuinka pitkiä ne on. Joskus lähti oikein kunnolla kerimähän sellainen auto, niin kun se lähti oikein lujaa pyörimähän. Niin paat silmät kiinni, mutta mä pääsin aukaasta välissä, niin näkyy se pyörre. Oli takaisin kiinni, mä ajattelin, että ei tuolle viitin kattoa, kun oli niin möhinä päällä, tiedätkö? Kun se näkyy vain pieni piste, kun se pyörii, kun se oikein lähtee vevottamaan. Kysyis Kankkelta, että mikä oli hänen taiteilijanimensä aina rallireissujen karaokessa? Joo. Se... Kysyi ihan Holman Pertti. Joo, kyllä.
kuinka se ollakaan. No ensiksikin tuota sanotaan se Skankke-nimi, niin se tuli siitä, kun mä kerroin aluksi sen, että tuota, että kun mä oon sillä niitä jäsenten välisiä, niin sitä Kauhojenlehti kirjoitti, että Lähdesmäki ikään kuin lensi kuin Skankke niin kuin radalla. Joo. Kun mä hyppäsin sen, sieltä tultiin sen varikon, niin sieltä tuli se Skankke-nimi ja tietenkin nyt Martin Skankke. Siitä. Niin se on ollut se, niin kuin ennen sitä Ylisakia on ollut se Skankke-nimi. Ja sitten tuota niin, mun nimi on Martti Rainer. Ja nämä mun kaverit on aina kiusannut mua sitä Raikku-nimestä. Joo. Ja ne sanoo sitten, että kato tuota, että Ralli Raikku. Joo. Niin ikänä kun mentiin johonkin karaokebaariin tai johonkin, niin Raikku aina, toi tuo Pertti meni aina, että Ralli Raikku. Ja joku, tiedätkö joku Rainer Freemanin kappale, tai joku Virtamies. Ralli Raikku. Siitä on helpot sanat siinä. Mäkin olen laurut. Niin, se ei ole kovin monimutkaan. Niin, Virtamies ja Vauhti vie mukanaan. Se on ihan ok. Kumpi on kovempi vetomies Martin mielestä? Joonas Lindroos vai Jarkko Nikara? No joo. Oli todella, vaikea kysymys, mutta tuota, niin, mä annan tähän hyvän perustelun. Jarkko Nikara. Ja tuota, pidän Jarkkoa vetomiehenä sillä, että tuota, niin, itse kun aloittelin harrastusta, ja, niin Jarkon kanssa ajettiin A-junnuus yhtä aikaa. Ja tuota, ajaa reilusti pimeeseen. Ja ajoin, oli niin kuin etuvetosen mestari, se ajoi oppelilla silloin, eikä ollut niin kuin mikään ylikylän laite. Ja tulee vaatimattomasta pienestä perheestä. Ja Jarkko ja Petri oli, Petri oli tuota, niin sen velipoika, istui sillä kyytis. Niin tuota, jouduin oikeasti ajamaan sen kanssa, niin kuin tosissaan se kilpaa. Niin sillä nostan Nikaran korkeammalle, koska se on niin kuin tuota, mun aikana ajanut. Ja ajan oikeasti pimeeseen. Lindroosista ei ole sitä muistiaikaa, kun se on aina pimeeseen. Mutta eri toten nostan pimeän luokan kilpailijat korkeammalle kuin nuottikilpailijat. Hyvin perustu. Selvä. Timo Vähälummukka on kysynyt täällä, että joku armeijan juttu olisi kiva kuulla. Ja täällä on itse asiassa neljä eri kysymystä armeijasta ja niin, armeijasta, että mitä armeijassa on tapahtunut? Täältä ainakin selvästi, että sä oot ainakin käynyt armeijan, että... Joo, kun tuota, mulla on semmoinen tuota niin oireyhtymä, että tulee tuota, yliliikkuvat nivelet. Joo. Ja mulla lähtee niin kuin lonkkanivelt lähtee pois paikaltaan. Joo. Niin kuin lähtee näin kupista pois. Mm-hmm. Ja tuota, silloin kutsun nousi heti, niin ne... Mulla on tuo kutsunut eli lykkäystä. Joo. Ja niinku vuosi lykkäystä. Ne yritti 3 vuotta niinku lykkäystä. Mä ajattelin, ei, että mä haluan sinne. Joo. Ja totta kai. Niin, nimenomaan, että mä haluan sinne. Ja mun kaikki kaverit ja koulukaverit ja kaikki tutut olivat samanikäisiä. Ne menivät armeijaan. Mä en päässyt sinne. Joo. Niin mä halusin sinne. Ja se oli semmoinen, niin kuin se tulee sitä kotikasvatuksesta. Mm. Isä on käynyt armeijaa, poikakin käy armeijaa. Ja mä olin ainut poika ja... Ja tuota, periaatekysymys. Niin, periaatekysymys. Joo. Halusin mennä kai, ja niin kuin sitä semmoinen, että se vain kuuluu siihen, että sinne mennään. Ja ei mitään kuule heti ensimmäisenä tuota niin... Lykkäystä. Niin, joo. Lykkäystä ja tuota niin, niin... No, sitten tuota niin... toiset kutsunnat sitten oli siinä muistaakseni, meni sitten sillä tavalla, että... Niin joo, se lykkäyksen että meni seuraaviin kutsuntoihin. Entä katsotaan sitten, mikä se tilanne on. No sitten meni jo, niin ne oli niin kuin mun mielestä sitten jo ihan eri ikäryhmää, kun oli mua vuotta nuorempia. Nyt tiedät, niin kuin kouluskin, kun on ne 8-luokkaa, se oli itse 9:llä, niin nehän on ihan kakaroita sieltä kannalta. Niin tuota, no sitten niiden kanssa niin kutsuntoihin ja no sitten tuota, niin mä sanoin, että mä haluan niin kuin sinne mennä. Ei mitään, kun ne laittaa mut sinne armeijaan. No mä oon kertonut sinne erikoismiesjaksosta, niin tässä on paljonkin niitä erikoismiesjaksojuttuja, tulee siitä, mutta niin, se yksi, mitä tuota, niin mietin kertomatta siinä, kun tuota,
Ensiksi, kun mä soitin sinne silloin, mä kerron sen erikoismiesjaksossa sen, että että mä haluan sitten, että minulla pitää olla puhelin. Joo. Mukaan, että minulla... Jeesus! Tiedätkö, kun se Erikssonin se... Peivän tämä anteeni siinä. NH97. Niin ikänä kato, kaveri tietää sitten, että mä oon sinne kato siinä armeijassa ja niin jonotan sitten siellä kato sinne että pääsee sinne allekirjoitukseen kato sinne. Joo. Niin siinä jonossa kato, sitten kaveri tietää, että mihin kaikaan se on siellä, se on kuudelta pitää mennä sinne, niin kato kuuden jälkeen kohta kato soi puhelin sitten. Ja... Niin No minä siinä omalla huumorissa vastaan kato puhelimen, kun mä tiesin, että mä saan pitää sitä puhelinta. Niin mä otan, terve kaveri! No sehän heittää kato sitä juttua ja sitä kato kiusallansa kato, juttelee kato siitä sitten, että nyt mulla on se puhelin siellä. Ja... Eihän sinne kauvaakaan mennyt, mutta tuli sanomaan sitten, että hei, ettei tää saa puhua. Mä otan, mulla on lupa. Joo. Se kysyi, keltä sun lupa? Mä olen kenraalilta. Joo. Nehän luulivat, tiedätkö, että mulla on joku pimpo? Niin, että kerran ei kukaan lupaa saa. Niin. Mutta se, että se armeija niin kuin ennen kaikkea, niin mä yritin, että mä saisin olla siellä. No sittenhän se kohta, kun mä olin siellä, niin mut johonkin marssiin sinne ja 5 kilometrin, tiedätkö, joku pikkamarssi, niin mähän menisin kuolla siinä välillä. Joo. Ja jalat lähtee irti, tiedätkö, paikoiltaan. Ja ei mitään muuta, kun sitten niin sinne varuskuntasairaalaa ja siellä todettiin, että odotetaan vähän lykkäystä tähän hommaan ja se taas 3 vuoden päästä uudestaan se. Joo. Mutta armeijasta niin kuin mulla on oikeasti paljonkin hyviä juttuja, mutta meidän menee tämä koko ilta, jos me niin se voi olla. On sattunut ja tapahtunut. Erikssoni, joo. No tämä on kaikista kysytyin kysymys. Tämä on tullut 10 tällaista kysymystä, että kuka se on sitten lopuksi, joka tuloo toiseksi? Se, niin mitä, että kuka on? Kuka se on se lopuksi, kuka tuloo toiseksi? No aina se, että kun mennään ralliin, niin vaihtoehtoja. Mitä enemmän osallistuu, sitä enemmän on vaihtoehtoja. Mutta se tulee se tulee siellä persoonasta. Ja niin kuin tuossa mä ennemmin jo kerron, että kun on se hyvän olon tunne, niin se tulee vain sieltä, että mä kysyn, kuka tuli toiseksi. Niin se niin kuin... Se tulee vain sieltä se. Joo. Yleensä se, joka on vähän hiljempaa tullut, eikö? Niin, mutta se, että ennen kaikkea se on niin kuin sitä mun huumoria ja sen kaikki ymmärtää. Kyllä. Ja mä voin heittää, kun mä menen ralliin, niin mä voin heittää sitä sloganeja, kuka tuloo toiseksi. Kuka ei ota loukkaannut sitä. Ei. Mutta jos joku toinen sanoo, niin ne voi ottaa sen niin kuin rehevasti. Kyllä, totta kai ottaa niin kyllä. Ja ottaakin hyvin helposti. Minkälainen kulma on sopiva? Joo. Tullaan tähän tilanteeseen nyt, niin nyt tämä Pesosi JP istuu mun kyytis, ja nyt ei ole talvella oikein pärjätty, ja kesällä vetää sitten, on oikeasti vetomies, ja vetää sitten niin kuin oikein, eikä kylmää. Niin kesällä, kun on enemmän pitoa, tie on puhtaampi, ja ajetaan leviämmältä, niin talvella se sama tie, mitä ajetaan kesällä, se on aurattu kapiemmaksi. Kaikki on ajanut kapiemmalta siitä. Ja vähänkin, kun on lunta tai jäätä sen tiellä, on heti tullut uraa siihen. Ja tulee pöpöröä sen sivulle. Nyt pitää yrittää ajaa keula edellä. Niin nyt kato Pesosen kanssa on se ongelma, että se yrittää ajaa sitä vehettä liian kulumassa. Se paiskaa sen auton niin kuin liikaa kulmaa. Ja kello ei tykkää. Ja se kepittää se seuraava pykälä. Mä anna olla se nelonen tai anna olla se kolmonen siellä. Ja, niin se menee siihen kuovittamiseen se aika. Niin sitä on niin kuin, kun mä pyydän, että kun mä istun karttuna, mä otan kulmahan vehkeet. Niin mä tarkoitan sillä kulmalla sitä, että silloin pitää mennä vähän niin kuin ylikulmaan. Eli taittaa sitä autoa enemmän siihen kulmaan, kun se normaalisti on sen tilanteessa. Joo. Koska se kulma kumminkin lopuksi pelastaa. Kyllä. Niin kuin, kun se on oikeassa kulmassa se auto. Ja niin kuin talvella enemmän pitää ajaa keula edellä. Ja itsellä mulla on semmoinen ajotyyli, että oli kesä tai talvi, niin mä ajan, mä nyt vielä vanha 50 äijä, niin kato kun on hitahat kädet kaikki, mä ajan ihan slowly motion. Pökkään isoa vaihdetta ja anna mennä se isolla vaihteella ja käännän hyvin rauhallisesti ja hyppään vasemmalle jalalle ja käännän sitä ja vien keula edellä. Se ei näytä miltään,
mutta tuota, kello tykkää. Joo. Ja se rauhoittaa sitä omaa tekemistä, silloin itsellä on enemmän aikaa katsoa sitä tietä. Mulla on ollut kartturia, ne ei oikein tärkeä tuu kyyttiinkään. Joo. Niin kuin tänä päivänä saada tulla. Mä en saada saada millään kartturi itsellä kuin me ralliin. Varmaan aika jännä. Me ollaan sun kyytis oltu. Erikoismies, kun tehtiin tota, jakso, joo. Jakso, joo. Käykää katsoa Proflex Motorsportin kanavalta, kun tehtiin. Ja siinä oli minä ja Lahnakosken Tero. Ja se oli todella mukava. Oliko mukava tehdä se meidän kanssa? Kyllä sitä videolta. Meillä oli hauskaa. Meillä oli niin, se on ehkä yksi hauskimpia, mitä me ollaan tehty. Ja ei mekään niin kuin, kuinka mä sen rehellisesti sanoin, mä sanoisin näin, että en ole ylimielinen millään lailla, tietenkään. Mä huonosti osaan olla sitä, vaikka joku voisi ajatella toisin. Olisi para olla. Niin, mutta tota, 160 heppaa ne starletti. Noitten 900 hepan 170. Joo, 172. Joo. Sen jälkeen, kun on ollut 900 heppaa, sitä on pyörätehua ollut ja ajettu asfaltia ja sivuluisuus ja menty lujaa ja kato kaikkia, niin tiedätkö niin, ajattelu on sitä, että millähän sitä, tota, kun sitä kyyttiin menee, niin millähän se olisi niin kuin kameralle välittymään, että olisi niin kuin muka hämmästynyt jostain. Joo, kyllä. Mitä joo? Ja sitten kun en ole ollut kato kyytis. Eikö se ollut koskaan? Siis en mä ralliauton kyytis, tai niinku ollut tuossa pätkällä, kun mä itselläkin on vähän ollut sinne päin jotakin vehkeitä, mutta no, näin. Se on niinku vauhti ja vauhti, niin siinä on kaksi eri asiaa. Voidaan puhua monenlaista vauhdeista, on eri lajeja. Anyways. Ja ajattelin, että joo, ei sinä blab. Näin, että kyllä, että kai mä saan sen moodin tiekän päälle, että mä voin olla yllättynyt. Mä itse tiesin, että mä osaan hyvin niin kuin ehkä näytellä sen niin kuin muka yllättynyttä. Mm. Mutta Lahnakosken Tero, sä tiedät Tero. Joo. Kato, kun se on tonnin viilipytty, tonnin sitä rimeä. Jos ei se hengästy mistään, se ei pysty sitä niin kuin esittämään. Joo. Se on niin kuin aito. Joo. Niin mä ajattelin, että no, viimeiseksi se tukeutuu siihen, kun mä pannaan kato Eetu kyyttiin, joka ei ole oikeasti ollut kato, tiedätkö? Joo. Et se antaa sen rehellisen niin kuin kommentin siitä, käykää vilikaa, se on aika hyvä. Eikö se ollut, mä sanon tämän väliin, eikö se ollut paras aika, mitä me ajettiin, niin olisi Lahnakosken kanssa. Se oli Lahnakosken kanssa. Ja Lahnakosken. Tiedätkö miksi? Kun se oli se viilipytty. Mä tiedän. Se antoi sen ajan mulle siihen mun suorittamiseen. Mä sain tehdä siinä sen oman työni, sen suorittamisen. Mutta kun tämä oli, että tästä pellekatus siinä vieressä, niin tiedätkö se nauraa höstöttää sen koko ajan, niin silloin se naurtaa höstöttää. Joo. Ja sulla oli veto päällä ja katsottiin, että sulla on vähän saa puolimoista renkaa. Ei ne kelepaasi oikein edes tota, hätinä tota, treenipyöräksi välttämättä. Olisiko mennytkään? Ei, ja niin kuin tuota, mähän olin ollut sillä autolla rallis siinä vähän ennemmin. Ja mulla ei ollut edes niitä renkaita. Mulla oli semmoista renkaat, mitkä oli vain tullut mukana. Ja kyllä me muistaakseni kuvattiin niitä renkaita, kuvattiin me. Niin kuin oikeastaan se niin kuin huono treenipyörä. Mm, joo. Niistä oli nastoja irti. Ja se oli ihan hyvä, kun sä pyyhkäisit Lahnakosken Teron kanssa rataennätyksen sinne sitten tällä vehkeellä kuitenkin. Ja ei tarvinnut Teron esittää, eikä tarvinnut munkaan esittää yllättynyttä, kun me oltiin vain, että tohtori painaa menee kuin lautapää härkä, että on kovaa touhua. En mä olisi niinku virittänyt sitä, niinku sitä starlettia niin 170, en mä olisi laittanut turpoa, ennen turpoa ensimmäisenä olisi ollut laittamaan siihen, kyllä. Ei tarvitse kuin syöttää ja katsoa työhönsä. Joo, ja antaa laskea vaan. Niin Tero oli kato fileis oikeasti ja se ei kato hengästy pienestä. Joo, mutta se, että mä annan painoarvoa sille justiin, että yhtä lailla niin kuin tuota, oli tämä Eetu oli kyytis, joo. Niin sehän huuti, mahtavaa. Huuti, mä en pystynyt keskittymään sen omaan tekemiseen. Mutta tämä kun oli sen vieressä, kun tämä yhtä lailla huusi siinä ja möykkäsi sen rinnalla. Mutta kun Tero oli siinä, niin se oli kuin viilipytty. Se veti yö kiinni ja se istui siinä näin. Nautti tilanteessa, niin katsoi. Ettei vain, mä sanoin sille, että katsoi, ettei sun kädet oikein luja liikut, tiedätkö sä tuu sinne mun eteen. Se piti kädet näin siinä ja se istui siinä kuin viilipytty, ja mä pystyin tekemään sen suorituksen niin kuin siinä niin kuin täysin niin kuin itselle niin kuin yksin. Joo. Kyllä, sanottu, kyllä. Niin kuin puhuin tuossa ennemminkin, että kun olen tehnyt näitä testiajoja, että ajan niin kuin mä en tässä olisikaan, niin mä sain ajaa siinä niin kuin ei sitä Teroa olisi ollutkaan siinä. Mutta se tosiaan, että se auto, mähän olin sillä silloin siinä vähän nimi rallis, ja se ei toiminut, niin mä olin tehnyt siihen jo muutokset.
Ja mä tiesin sillä mun omalla käsikopelolla, että ne muutokset menee sinne parempaan. Joo. Mä jäykistin sitä autoa vielä enemmän. Eli muilla on yleensä se, että se auto on niin kuin löysempi, niin mä jäykistin sitä, panin eteen vähän jäykemmät jousta, panin taakse. Niin se heti, kun mä lähdin ajamaan sen sun kanssa, mä en ole enemmän sitä testannut. Et niin, joo. Että mä tiesin, nyt tämä tuntuu paremmalta. Mm. Mutta se, että nyt sitten, kun mä olin Teron kanssa, niin mä sain vielä paremman suorituksen siihen. Ja se aika oli 2.03. sillä radalla, että se oli oikeasti kova aika. On se kova aika, on se kova aika. Jos... Mutta eihän siinä tekemis ollut mitään erikoista. Siis ei hyvin rauhallinen, ei mitään rauhallinen, ei panna mihinkään ylimääräiseen kulumaan, vaan... Kyllä se pysäyttää, kun itse ajattelu, että joo, ei siinä mitään, että kyllä nyt niin kuin lujaa, ja kyllä pystyisi niin kuin adaptoitumaan toisesta lajista, mutta kyllä tota niin, kyllä... Jokaiseen lajiin huipulle on kaikki, vähän niin, sinne on yhtä pitkä matka kyllä, että kyllä se on kyllä vetomies, on täytyy sanoa. Eetun kommentit on, kun se sanoo, että ei käynyt pienes mieleskään, että sillä voi ajaa noin lujaa sen pätkän, niin se on, niin kuin, kertoo totuutta, kun se saa suoraan puhuja. Niin se ei voinut, sen aivot ei toiminut siihen, että se olisi voinut ajatella, että se menee niin kovaa asia. Ja menihän se. Ja auto meni kohta sen jälkeen, sen erikoismissijakson jälkeen. Ja hyvän auton sai. Ja hyvän auton sai. Kyllä. Ja on harrastanut sillä ja on tuota niin, ihan pärjännyt sillä autolla. Joo. Voitaisiin puhua pikkusen sosiaalisesta mediasta vielä. Mennään vähän hamuta siitä. Sä oot tehnyt vähän TikTok-videoita. No joo, sehän lähti vähän siitä, että se TikTok ja tämä sosiaalisen media, että mun ääntähän on käytetty niin kuin enemmän. Mäkin olen käytetty. Niin, ja sitä niin kuin niitä mun iskulausia, niitä tulee sieltä. Ja nythän erikoismiesjakso oli siinä mielessä hyvä, että siinä niin kuin tehtiin sille äänelle ne kasvot. Mm. Ja nyt taas mä koen, että tämä on nyt hyvä. Nyt tullaan niin kuin enemmän vielä sinne ihmisyyteen, sinne peruspohjaan vielä. Niin tuota... Mun ääntä on käytetty TikTokissa tosi paljon ja, ja sitten tuota, niin se vain lähti siitä, että porukka rupesi sanomaan, että sun pitäisi niinku itse vähän tehdä jotakin. Joo. Jotakin. Niin sehän niinku revähti heti, kun mä laitoin vähän jotakin videota, jotakin mitä mä teen ja nyt justiin niin kuin, mikä nyt on esimerkiksi, tuli auton konepellit, tuli lumet, kun mä kerron tuossa aluksi, lumet tuli sitä katolta ja siihen suoraan sen konepellille, niin tiedätkö, mua ärsyttää, niin mä otin ja tein sen videon siitä ja mä sanoin, että niin kuin, että mitäs mä aloitin kanssa sen siinä, että Uunoa lainatakseen, että 300 000 markan risselimersu ja jalokivennäiselle rupiinit sisällä ja nyt on katto, nyt on tullut lumet alhaalle ja kattopelli on ihan aallolla ja mä oon 50 vuotta asunut kohta pian tässä markkiilla, ja eikö kertaakaan tullut lumet alhaalle, että nämä viherpiipertejät, niin mä lykkään nämä lumet niiden päähän, ja mä kysyn, että lämmittääkö vielä. Ilmastonmuutoksen. Joo, kyllä, joo, hyvin. Mutta se, että niin kuin, se tulee, se on, mua ärsytti se tilanne, ja mä lähdin vain niin kuin kuvaamaan sitä, niin mä kuvasin sen videon nyt vain niin kuin tyyliin omalle perheelle ja niin kuin siihen ärsytykseen. Mut se oli niin huippu, niin se oli niin huippu, että mä laitoin sen TikTokkeen, nyt siinä on katsottu 50 000 kertaa. Näin. Ja se oli sellaista niin kuin vetävää tilannekomiikkaa kumminkin. Että, niin. Ja, mutta sanoisin niin kuin sosiaalista mediasta, että se on, niin kuin, se on tosi vaikea niin kuin lähteä niin kuin tänä päivänä sosiaaliseen mediaan. Että nyt sekin, että mikä persona mä oon, niin kuin mä sanoin sitä, että jos mä sanon, että kuka tulee toisiksi, kuka ei tosta pahalla. Ja justiin sitä, että sitten kun mä sanon, niin kuin, että romut urahan. No nyt kun mä teen romuhommaa ja kerään romuja, niin se tulee vain siitä se romut urahan. Joo. Mä tarkoitan, että se auto pannaan sinne urahan ja tämä, mutta ei myöskään se kuljettaja ota se loukkauksena, että mä sanon, että romuksi. Niin, yhtä lailla siinä sosiaalisessa mediassa mä voin istua tiiäks, se 50 000 euron pemarin kyytissä, eikä sanota sitä romuksi. Joo. Ja tuota... Niin, mutta se, että niin kun se tulee sieltä persoonasta, että mä käytän niitä sanoja. Mutta niin kun nyt, kun sä oot tänä päivänä, kun sä oot sosiaalisessa mediassa, vaikka sä kuinka yrität olla siellä kiltisti ja teet asiat hienosti ja yrität olla loukkaamatta ketään, niin hyvin äkkiä tuloo silti sitä, että kaikkia ei voi miellyttää. Tulee sitä huonompaakin kommenttia sinne.
Ja niin kuin tänä päivänä on myös helpompi tehdä sitä, niin kuin, tai mitä enemmän susta on seurattu ja mitä enemmän susta on tykätty, niin tulee myös sitä huonoja kommentteja. Mutta ne pitää ottaa kaikki vastaan, ei se mitään, se on jonkun tyyli, mutta se ihminen, joka on siellä huonon kommentin takana, se ei ole missään näkyvässä muodossa. Kyllä. Se ei käy edes katsomassa mua rallissa, tai joo, se ei kyllä. tule edes tänne katsomaan, kun te teette tuossa, jos vaikka tuossa lavalla olisi joku homma, niin se ei tuu siihen. Ei. Se ei on tule. Siellä kotona tai jossain, niin kuin se on siellä kommenttinsa takana myös piilossa. Kyllä. Ja vielä nimimerkin takana. Nimimerkin takana. Ja yleensä kuvaamattoman saisi niin kuin... Kyllä. Niin on. Ei tiedä yhtään kuka se on. Niin. Ehkä nimimerkki. Nobody. Joku. Näin. Justiin näin. Se on mennyt siihen pisteeseen, mutta kyllä pitää... Silloin kun sä teet sitä, itsekin on tullut paljon kommenttia ja voisi tullakin ja näin poispäin, niin hyväksyy vain sen asian. Niin joo. Ja mäkin olen sen ajatellut, että ei se mitään, että se on kommentti muiden joukossa. Ja myös tärkeintä on vastata niihin kommentteihin, kun se tulee se, ja loukkaamatta ketään. Vastata siihen asiallisesti. Niin, kyllä. Ja sillä tavalla, että se vetää sen hänen huonon kommenttinsa tyhjäksi. Joo, kyllä. Niinhän se on. Niin se pitää niinku osata. Mutta se, että mua kiinnostaa sosiaalinen media ja teen sitä jatkossa enemmänkin ja ja haluan niinku mennä sinne eteenpäin. Joo, kyllä. Kyllä mielenkiintoinen kulma kyllä. On. Sitten tuossa seuraava kysymys oli, että kuinka eskortin pyyhkijät toimii, kun on 180 kilometriä vauhtia? No niin, nyt tullaan tähän siihen tärkeimpään hommaan. Eli nyt kun on se vanhakoppainen, tuulilasi on enemmän näin. Joo. Ja nyt kun mennään siihen välikoppaan, sen tuulilasi on vähän enemmän viistos. Se on pidempi se lasi. Joo. Ilmanpaine painaa siihen eri lailla. Painaa sitä korjatiehen kiinni. Painaa konepellikin vähän alhaapäin, painaa sitä tuulilasia alhaapäin sitä. Niin sillä on parempi niin kuin imukyky siihen tiehen. Nyt kun se on, tiedätkö, niin kuin hiasen tuulella, että se on pysty siinä, niin totta kai se rupeaa panemaan näin ne pyyhkijät siinä. Mutta se justiin, että sen välikoppaisen lasin pyyhkijät toimii paremmin. Mutta se on ihan fakta. Se on ihan fakta homma. Odotetaan joku vanha romu ja meet sillä tuonne lentokentälle päästämään. Vedät sillä sinne, ei tarvitse kuin 140 lasisvauhtia. Satoa tai paistoa, niin on pyyhkiä panoa näin. Ja sitten jos paistaa, niin ne menee hitaasti. Kyllä. Mutta ne oikeasti vaappuu. Ne tulee se ilmavirta ottaa irti sitä lasista. Joo, kyllä. Älyttömän iso kiitos Martti, kun olit vieraana. Mun mielestä tähän juttuun tämä on hieno päättää. Aivan mahtavaa tarinaa. Ja kiitos, kun sai tulla. Kyllä, kiitoksia. Se oli kyllä kunnia. Älyttömän hyvää jatkoa. Kiitos. Kiitos. Kiitos.